王哥给大家带来的快乐，不要告诉别人哟。No niin, äsken se kielikylvyn jälkeen, eiköhän ruveta pikkuhiljaa jyvettelemään kohta StarCraftia. Oikein mukavaa päivettiä. Pörttim liikaa. Runkosarjan viimeistä kierrosta ja toista päivää tässä ollaan vetelemässä. Tää on kyllä näppärällä raileri. Ja siinä näkyy sitten eilisen päivän pelit. Invictus Gaming hävisi Starlight Wingille 4-3, mutta silti Invictus Gaming tuntui vähän voittajalta. Breaking GG otti ensimmäisen karttavoittonsa ikinä. Ja Invictus Gaming otti viimeisessä runkosarjaottelussa avauspisteen, eli nollilla ei lähetty laulukuoroon, ja se on hyvä juttu tietenkin niin. Toisessa matsissa Psystorm Gaming voitti Berserkerin 6-0. Siellä muun muassa Miksu oli pelaamassa, mutta vastustajana Spiriitti oli tällä kertaa vahvempi ja voitti siis senkin 2-0, kun nollille jäi koko tiimi. Mutta tänään Team Liquid vastaan Abydos pelaa ensimmäisenä ja tullaan näkemään aivan loistavaa StarCraftia, toivottavasti ainakin paperilla ihan vaan eliitti StarCraftia on luvassa, ja päivän jälkimmäisenä matsina sitten ehkä tämän viimeisen viikonlopun tärkein matsi, kun Sopiva Rebellion ja Platinum Heroes ratkaisee, että ketkähän pääsee pudotuspeleihin mahdollisesti. Ja tässä Team Liquidin rosteri täynnä fanisuosikkeja, näistä jokainen on kerännyt tuhansia ja tuhansia, varmaan kymmeniä tuhansia faneja. Klemi varmaan vasemmalla eniten, ja olipa aika kuin muuan Kela Sur oli parhain Foreigner Terrani, jonnet ei muistakaan. Ja sitten täällä on tulossa Abydos, enemmän ja vähemmän tämmönen kavereitten tiimi, niin kuin näkyy Team NV-paijat päällä kaikilla. Ja kertoo sitä, että on vähän rennompi tiimi, massiivista organisaatiota ei ole taustalla, mutta aika kovaa on kaverukset vetänyt, ja siihen vielä päälle Mondo Soskuanta DRG. Aivan mahdottoman kovia tyyppejä. Käytännössähän tää on Team NV, joka eläköityi tai disbandas viime vuonna. Ja nyt sitten on tullut takaisin eri nimellä nautiskelemaan. Kylläpä on kovalaatuinen kuva Kureesta saatu tohon vasemmalle, herra paratkoon. Tässä vaiheessa varmaan näytetään nyt vaan lähinnä aina, että ketkä on parhaimmat pelaajat tiimistä. Ja ei varmaan yllätä, että Klemi on Liquidin syömähammas. Ja toisaalta taas sitten Kure on sitten Abydoksen syömähammas. Hirvittävän kovia pelaajia molemmat. Voi niitä aikoja, kun Team Liquidilla oli Taetsat ja kaikki pelaamassa. Aivan oivallista, mutta kovat on rosterit. Hauska sinällä, että Jinio on kentällä, joten sieltä puuttuu Abydokselta käytännössä kovista pelaajista. Muun muassa Sossi ja Nightmare ja Kure. Jiniholle annetaan tilaa, joten Elaserilla pitäisi olla oma sarja suhteellisen helppo voittaa. Jinio ei ole huono pelaaja, mutta Elaseri ja ylipäätänsä Skillos Clem on sen kaliberin tyyppejä, että ehdottomasti ennakkosuosikkina menevät. Ensimmäinen kyllä voi olla herkkumatsi. Klemi pelaa tosiaan DRG:tä vastaan, toisena sitten Elaseri Jinio, kolmantena Skillos Nightmare. Mä nyt laitoin tuon äänestyksen kuitenkin vaan ihan matsikohtaisesti, kun eilenkin sattui niin, että tää pelijärjestys ei pitänyt alkuunkaan, ja ensin pelattiin keskimmäinen ja sitten ensimmäinen ja sitten no viimeinen matsi pelattiin viimeisenä, voitteko uskoa siellä, niin viimeinen pelattiin viimeisenä, mahotonta. Skillos Nightmare sillä tosiaan PvP:ssä, ja Nightmare kun on pelaamassa, niin tullaan näkemään varmasti aggressiivista meininkiä siihen. Ja Team Liquid ja Abydos tosiaan taistelee runkosarjan sijoista 3-5. Pudotuspelipaikat on varmoja, ja tietenkin hyvä koko liigan kannalta, että Team Liquid tällä kaudella on saanut vähän enemmän juonen päästä kiinni. Viime kaudellahan Team Liquid pullahti kokonaan pois pudotuspeleistä, ja se oli melkoista se. Nyt ei tapahtunut semmoista katastrofia, mutta tietenkin hyvä olisi voittaa, ja mitä parempi runkosarja sijoitus, niin sen parempi on sitten se huonoin sijoitus
pudotuspeleissä ja pääsee aloittaa sitä pudotuspelikaavion kiipeämistä kohti mestaruutta mahdollisimman myöhäisessä vaiheessa. Meillä on varmaan aikaa tässä vaiheessa itse asiassa. Vai onko? Mä sanoin jotkut taikasanat. Tässä näkyy Clemin pisteet. Earnings pikkuhiljaa nousussa. Ja 83 pistettä ylipäätänsä kaiken kaikkiaan. Eipä Clemillä ihan hirveästi heikkouksia oo, ellei sitten sanota, että lähinnä strategiana ei säihky kaverilla. Oli vaan 8 strategiaosuus. Ja vastustaja DRG. DRGlle 66 pistettä on kyllä kiehtovan alhainen. Voin sanoa, kun muistelee pelaajia, jotka on saanut alle 70 pistettä, niin DRG kyllä ei pitäisi olla siellä, mutta nyt on. Ja offense, defense saanut 7. Ja tietenkin, jos et osaa oikein, tai niin kuin, jos ei arvoteta hyökkäystä ja puolustusta kovin korkealle, niin lähdepä sitten tästä analysoimaan, että no mikä siellä ongelma on, eikö se on vähän niin kuin enemmän ja vähemmän kokonaisuus sitten siinä vaiheessa. Voiko sun makro olla hyvä, jos sun hyökkäykset on heikkoja ja puolustus on heikkoa? Tämmönen filosofinen kysymys. Kai se voi olla, mut sitten taas tuntuu, että kyllä niin kuin makroonkin aika kiinteesti liittyy tavallaan se, että ei se, että sä rakennat. Joo, pisteet elää pelipäivästä toiseen. Ja näin poispäin, mutta lähdin miettimään, että vaikka sä saisit tehtyä 100 työntekijää, tosi nopeeta, mutta kuolet kaikille, niin eihän se ole hyvää makroa. Ja sama juttu, että jos sä lähdet hyökkäämään ja se hyökkäys epäonnistuu ja sulla on liian vähän yksiköitä, niin onko se sitten enemmän strategiaa vai huonoa mikroa? No joo, mikrohailu ongelma, se oli DRG:llä 8. Joo, nää on tämmöstä viihdepisteytystä niin sanotusti. Tässä varmaan Suomen politiikkankin lanseerata tommonen viihdepisteytysjuttu. Että vois sitten aina vaikka kuukausittain käydä läpi ja antaa pisteytyksiä epämääräisillä kategorioilla tyyliin. Yksi niistähän voi olla, että onko kova tanssia ja kova bileettä. Ja yksi niistä voisi olla, että onko lupaukset pidetty. Ja ehkä huumorilla voisi olla omaa puolensa ja mitähän muuta. Pulssittimittarikin voisi olla 1-10. Sillä ohjelmalla olisi kyllä kahtoja ja siitä kyllä puhuttaisiin koko loppukuukausi sen jälkeen. Ja on ihan varmaa. Oikein hyvää päivää Spyrjelle ja päivää kaikki. Mukavaa lauantaita, viikonloppu, eduskuntaranking. Joo, kyllä. Miten tämmöstä muuten ei ole olemassakaan? Niin kuin kaikista on rankingit, jumaleissons, makkaroistakin, joka kesää pistellä ja jäätelöistä ja mistä lie, kuka kurre on parhaimman näköinen lepikössä. Mut sitten, miten meitä voi puuttua tämmönen politiikkaranking? Musta kyllä tuntuu, että se on varmaan semmonen Pandoran lipasia ja lopputilanne ihan sama, mitä sinne laittaa on se, että kukaan ei ole tyytyväinen, kaikki tappelee keskenään, niin ehkä se on semmonen, mitä ei ole haluttu avata sitä lipasta. Se voi olla näin. Mutta olisi siinä kyllä huumoriarvoa, ehdottomasti. Kyllähän nyt Leijonistakin, aina kun jääkiekkoturnaukset on pelattu, niin joka matsin jälkeen tulee Leijonat ja Lampaat, niin ei muuta kuin eduskunnasta vaan sama juttu. Näinhän me saatiin uusi show-formaatti sitten aikaa. Ensi vuonna pelkästään politiikkaa. Pistellään kaiken maailman Teuvo Hakkaraisen bileistä aina arvosanat. Oi voi. Ei sentään. Okei. Me tehdään näin, että me nyt mennään sitten kahtumaan liikan tilanteita. Yksi asia, mikä ei ole VTL-vahvuus, on kyllä nimenomaan se, että välillä vaan kestää tuossa taukoajassa ihan jumalattoman pitkä aika. Ei niin paljon haittaakaan se, että näitä tulee aina silloin täällä on katsottua niin kuin vähän niin kuin jälkikäteen. Mutta tosiaan, runkosarjan peliviikko 11 kyseessä, eli viimeinen peliviikko. Eilen 4 tiimiä lopetti urakkansa tällä kaudella, koska aika hassusti kaikki ensimmäisen päivän tiimit, jotka pelasivat 11 peliviikon keskenään, niin kaikki tippuivat pois pudotuspeleistä. Tänään potentiaalisesti 4 näistä tiimeistä on menossa jatkoon.
ainoa kyseenalaisuus on se, että SSLT Platinum Heroes ja Sopivaari Pelli on tavallaan kolmestaan taistelee viimeisestä sijasta. SSLT viimeinen pelihan on Dragon Kaisi Gamingia vastaan, se pelataan huomenna 3:00. Ja ihan älyttömän hyvältä se ei kyllä näytä. Darkin pitäisi voittaa Syani ja Oliveran pitäisi voittaa Tuutmingi. Sinällään hassua, että Dragon Kaisi Gaming otti Jessin pelaa, mutta Dragon Kaisi Gaminghan on pitkä, on varmistanut jo uraa, että ollaan pudotuspeleissä jo kohtuu pitkällä, niin siellä varmaan haluttiin antaa peliaikaa sitten muillekin pelaajille. Ja se on ihan hyvä niin. Ja sitten tietenkin huomisen herkku, huomisen jälkimmäinen matsi tulee olemaan Basiliski vastaan Onside Gamingi. Ja se on ihan erinomainen matsi, luonnollisesti tietenkin. Nyt rupesi kuulostaa äänet ehkä vähän siltä, että ihan kun me oltais menossa pelaamaan isot pelit, niin kuin Arttu jo sanoisi. Ja siinä on DRG Apydoksesta. Kiertä puolella jo esiteltiin sitten tuo sininen Terrani Team Liquidista, ja sehän on tietenkin Klem Klam Plum. Ja katsotaan, mihin sitten Klemi täällä pystyy tänä päivänä, mitä pystyy näyttämään. Serverihan tietenkin Amerikan puolella, niin ei voi ihan mahdottomia taikatemppuja olettaa. Tai ehkä voikin. Sittenhän se nähdään. Vähän tuntuu, että FPSn kanssa on vähän ongelmia tuossa feedissä. Ei anneta se haitata, vaan katsellaan tätä slideshowta tässä sitten oikeinkin innolla. Yleisesti kyllä niin kuin tämä VTL-feed ei tämä edelleenkään niin kuin ole kaikista sulavimman näköinen, mutta on tämä nyt paremmin toiminut sen, mitä niin kuin aiemmilla kausilla. Välillä on ollut ihan hirveä. Mutta niin ja näin, ensimmäinen kartta Ancient Cistern ja Klemi tekee Reaperin aloituksen ja menee SCVllä skouttaamaan edelleenkin tyyliin 9/10. Ei näy Klemiltä ihan hirveästi proksirakseja, ellei jostain syystä sitten turnaus on menossa ihan päin mäntyjä. Silloin saattaa näkyä, että Klemi tekeekin jotain aggressiivisempaa. Muista mikä turnaus se yksi oli, kun tuntui, että Klemi menetti vähän niin kuin itseluottamuksen. Ja oliko 2-0 häviölle DRGtä tai Solaria vastaan. Ja sitten alkoi proxy raksaaminen ja mekkaaminen, ja Klemi vielä voitti sen sarjan. Siitä taitaa olla itse asiassa pari vuotta aikaa siitä sarjasta ja turneesta. Olisiko se ollut joku Home Story -kappi itse asiassa? Ja vielä tämmönen Stay at Home-versio luultavasti. Mutta niin ja näin. Eiköhän me tulla Klemiltä näkemään ihan samaa, mitä Spiritti teki eilen molemmissa pelissä Miksua vastaan. Jonkinnäköinen 3CC-aloitus. Tehdäänkö Banshee vai ei? Klemin tuntien luultavasti tehdään. Ja sitten biopelaamista. Ja siitä se peli sitten vasta varsinaisesti alkaa. Cherkin roolihan tietenkin enemmän ja vähemmän makropelissä on sitten vaan niinku saada se peli aluille ja 3-4 hatcheria tulille ja sitten tekata mihin tekkaillaan ja torjua ne iskut mitä Terrani on laittamassa, ja tässähän sitä torjutaan jo ensimmäistä Reaperia. Pääsin miettimään, että mikäs mainos tohon tuli, niin sieltä DRG:n kamera tippui jostain syystä pois. Ja tossa on lähinnä niinku ilmoitus siitä. Okei, ei se mitään. Ei se mitään. Vielä ei on nuo... Nää World Team Leaguean alkupäivän nuo kielikylvyt ei ole vielä omaa kiinan kieltä ihan hirveästi parantanut. Eikä 3 kuukautta Shanghaissa todellakaan riitä siihen, että osaisi lukia yhtään mitään. Joten... Niin. Starporttia siellä on tekemässä ja 3CC:tä Klemillä tietenkin. DRG:llä puolestaan 3 hatcherin aloitus. Ja kyllä tässä ollaan menossa pitkään. Tai no... Mennäänkö pitkään? Ollaan menossa kohti rehtiä makropelaamista. Ja katsotaan sitten, kumpi on vahvempi tänään. DRG:n kyllä pitää luonnollisesti pelata ihan äärettömän hyvin, että Klemi tästä kaatuu. DRG:n toisaalta tuntuu, että ihan hirveätä semmoista juustokikkaa sieltä ei välttämättä ole tulossa. Ellei ole CVC kyseessä. Joten hankala uskoa, että Klemiä kampitetaan peli alussa yhdessäkään matsissa. Olisi kyllä sinällään pirteä nähdä, että DRG toisi jotain routsialoituksia, mutta Klemi on kyllä hirvittävän kovalla mikrolla ja ylipäätänsä tuntuu vielä tietävän täsmälleen, miten toimia mitäkin määrää routseja vastaan. Ja mä en ole nähnyt aikoihin, että Klemi olisi hävinnyt suoraan routsihyökkäyksille, joten ymmärrän, että niitä ei näy. Sieltä Hellionit, Fariko ja Hellionia, Reaperi koetti kartaa ja saada vähän droneja, ei onnistunut. Queenit siellä jakaa, ihan kuin yhtäkkiä muuten. Joo, nyt taisi FPS vähän parantua. No niin, nyt on vähän sujuvamman näköistä. Yes. Slideshowsta
jonkinnäköiseen PowerPoint-esitykseen jo tässä päädyttiin. Ellion koittaa tulla yläpuolelta. Ei pääse. Ei pääse. DRG hyvin puolustaa. Ja tällä hetkellä näyttää se DRG ihan hirveitä tappioita tässä alussa tuu kohtaamaankaan. Aika paljon kaasuja tekee Clem tässä vaiheessa. Ja siitä tulee jo vähän mieleen, että voisiko täällä olla patlemekkiä. Ja kyllä vain. Kyllä vain. Toinen faktori lähtee tulemaan. Ja eiköhän me ruveta pikkuhiljaa sykloneita sitten näkemään noiden bänssien lisäksi. Patlemekki ei ole ollut niin vahva, kun sitten tuntuu, että keksittiin, että kaiken maailman ajoitukset on tosi kovia patlemekkiä kohtaan. Tuntuu monesti, että patlemekki pelaaja joko voittaa tai häviää siinä ensimmäisen minuuttien aikana, sitten kun ruvetaan massaamaan sykloneen ja saamaan jonkinnäköistä armeijaa kasaan. Ne on aika huonoja yksiköitä puolustamaan. Sykloneet enemmän pääsee oikeuksiin sitten, jos päästään vastustajan päädyssä ottamaan lukituksia ja siellä kikkailemaan. Hankala on. Raveniäkin laittaa Clemi tulemaan, joten tosi paljon tai tosi hyvin saadaan nyt sitten creepiä pois, ainakin silloin kun on viisi queenia ei ole häätämässä kaikkea. Vieläkään ei ole sykloneita tullut, vaan sieltä laitetaan Macfield-uppi tulemaan saman tien. Siinä kestää niin pitkä aika tuossa upissa, että mielellään Terran pelaajat silloin tällöin niin aloittaakin heti ihan suoraan upin tekemisellä, ennen kuin yhtään yksikköä olisi aloitettu, ja ihan tässäkin nyt on käymässä. Jonkun verran DRG-lingejä on Clemin kolmannella, taitaa saada lähinnä yhden työntekijän tapettua, ei se enempää tai vähempää. DRG varmasti jo alkaa epäillä, että näin paljon hellioneita, medivekkejä ei näy. Voisiko se olla patlemekkiä, mitä siellä on tulossa, ja kyllä vaan on. Tää on sinällään, en tiedä. Onko tuo melee-upin tekeminen niin iso miinus? Kyllä siitäkin omat hyötysä tietenkin on. Mut yleisesti DRG luulis, että jotain muutakin tulisi tois tähän komboon mukaan kuin pelkkiä lingejä. Vähän tuntuu, että Clemi oli ehkä unessa tuossa alussa. Ja lingit pääsi aika hyvin halailemaan noita hellioneita ja Clemi menettää tosi paljon. Olipa poikkeuksellinen virhe oikeastaan Clemiltä. Siinä siis ihan aikuisten oikeasti kesti vähän liikaa tuossa reagoimisessa. Ja lingit pääsi siihen ympärille. Muutenhan noi Clemin hellionit olisi ollut melkein voittamattomia, jos ne olisi suoraan saatu laitettua tuonne mineraalikentän taakse. Mutta sitä ei onnistunut Clemi tällä kertaa tekemään. Kolme dronea ja yhden extractorin taisi noin bänssiin tappaa samalla sieltä kyljestä. DRG:hän muuten on menossa Spire-hommiin. Ja tästä on tulossa mielenkiintoinen matsi, jos me tullaan näkemään mutaliskeja. Toisaalta sykloneita sun muita vastaan. Se on niin herkkää bisnestä, että tuntuu, että joko ne mutaliskit näyttää tosi vahvolta ja ne pääsee hypyyttämään Terrania vasemmalle ja oikealle. Tai toisaalta, jos sykloneita on tarpeeksi, niin syklonit jopa itsessään jo lähtee jahtaamaan niitä mutaliskeja. Katsotaan, mitä tästä tulee. DRG:llä on paljon linjaa tuolla oikealla puolella oottelemassa tilaisuuttaan päästä juoksemaan niityllä villinä ja vapaana. Mutta vielä eivät löydä sitä tilaisuutta, mutta sinne ne jää syömään ruohua Clemin 6. tukikohalle. 5. tukikohalle. Sitten joskus se on 6 tai 5 tukikohta. Elään tässä vaiheessa, Clemi tietenkin on kolmella tukikohalla. Ja 4. tukikohta tulos. Itse asiassa 5. jo tähän samaan syssyyn. Banssi täällä tekee hommia. Kuolikohan se Raveninkin muuten siinä aiemmassa jutussa, koska nyt ei Raveniä enää näy. Ei sillä, jos Raveni olisi täällä puolen karttaa, kohta se kuolisi joka tapauksessa. Joten Clemille kyllä aika, ei nyt hirvittävän hyvä pelialoitus, että jos DRG Apydokselle voisi karttaa ottaa, niin tämä ensimmäinen voisi olla siihen jo oivallinen. Montako sykloneja tässä on? 6 syklonea, ja on siellä se Raveni elossa myös. Ja nyt sitten näkee Clemi, että siellä on mutaliskeja. Perhana vieköön. Kaikki 3 banssiita saattaa kuolla. 2 niistä kuolee. Ei se enempää. Sieltä tulee lingit ympärille. Pari turrettia heitetään. Ja aivan loistavaa treidi oli ainakin ensi alku. Miten ne mutaliskit kuolikin kaikki noin nopeaan? Ne nippa nappa voittaa taistelun noita sykloneita ja 2 turrettia vastaan. Ja kyllähän tää on DRG:llä aivan loistavaa taistelu kuitenkin. Vaikka rupesi huoletta, että kyllähän niitä mutaliskeja kuoli. Niitä varmaan kuoli puolet tosta ensin. 7 mutaliskeja kuoli. Mutta tossa näkee, miten kalliita myös sykloneet on. Ja nuo banssitkin, mitä saatiin tapettua, niin aivan loistava tilanne DRG:lle tässä vaiheessa. Ja mitä tärkeintä, nyt päästään ehkä sitten juoksuttamaan Clemiä. Mutaliskit on vielä tosin keskellä kenttää. Clemi edelleen superaggressiivisena. Niin kuin varmaan pitääkin tällä komppanialla olla. Clemi laittaa myös miinoja tulemaan. Näkee, että sähän teet lingin peilingin mutaliskia, mitä se tämmönen sekoilu on.
Leonithan sinällään ihan loistavia on Lingi Beilingiä vastaan, mutta sitten kun lisää noita miinoja, niin sittenhän se vasta alkaa hankalaksi tulla DRK:lle ottaa hyviä taisteluita, kun on miinakenttää ja on Hellioneita sun muita Blue Flamein kera. 2-2 upit tosiaan valmiina DRK:llä tässä vaiheessa. Klemillä ei ole vielä uppeja ollenkaan, joten jos Lingit vaan selviää ja pääsee iholle, niin turpaa on tulossa sen jälkeen. Kylläpäs on laadukas kuva. Laadukas kuva. Miksi se näin teki? YouTube näyttää parasta. Let's drag it again. Ja sinne mennään. Sinne mennään. Lingit koittaa tulla päälle. Peilingit koittaa tulla päälle. Ja niin kuin näkyy, on syklon, että ne joutuu lähinnä vaan pakenemaan ja antamaan tilaa. Ja sillähän nuo mutaliskit vaan tulee tappamaan kaikki työntekijät tyyliin tältä kolmannelta. Ja sieltä tulee peilingejä päälle ja lingejä päälle. Kahtokaapa Klemin suplia. DRK omistaa tällä hetkellä Klemin kolmatta. Ja kyllä se tässä nyt näkyy, että Klemin menetti ensimmäiset alkuyksiköt, ihan tosi surkea treidi, ja menetti sen jälkeen uudestaan vielä yksiköitä, ja sen jälkeen kyllä tää patlemekki sulla vaan ei oo tarpeeksi vielä tässä vaiheessa yksiköitä, että sä voisit ylipäätänsä menettää niitä ja ajatella, että sulla on armeija, millä voi taistella. Ja aivan loistavasti DRK kyllä pelannut tätä ensimmäistä peliä. Klemi laittaa pari Thoriakin tulemaan, mitkä tietenkin on syviä yksiköitä, mutta onko se jo vähän liian myöhäistä? On se, sieltä tulee GG! DRK! Dominoi Klemiä ensimmäisessä matsissa ja laittaa tällä äpydoksen 1-0 johtoon. Niin kuin näkyy, DRK on aika kova. 66 pistettä kaverilla ja Klemillä oli 83. Ja silti se 66 pisteen kaveri voittaa. On se mahdotonta. On se mahdotonta. Näkee se, että ei pysty, ei kannata aina liikaa niitä pisteitä katella. Ei todellakaan. Mä yritän laittaa mieluummin ehkä tässä vaiheessa aina, kun tauko tai peli ei ole päällä, niin jotain muuta taustamusiikkia, kun on me varmaan jo ihan tarpeeksi kuunneltu eeppistä musiikkia. Olemme menossa mukaan heti seuraavaan. No niin, en tiedä vielä ollaanko menossa vai ei. Seuraava kartta tulee olemaan Cresvan. Cresvan. Ja formaattihan on tietenkin ihan sama niin kuin koko runkosarjassa, että jos saat 4 karttavoittoa 3 parista eli ennen S-matsia, niin sillä voittajatiimi saa 3 pistettä, häviä tiimi ei yhtään. S-matsiin jos mennään, sehän tarkoittaa tietenkin, että 3 parin jälkeen tilanne pitää olla 3-3. Ja sitten voittaja voi saada 2 pistettä, häviä 1 pisteen. Mutta parit pelaa siis tosiaan vain 2 peliä. Eli tässä siis on ihan mahdollista 1-1 tilannekin niin kuin pareita, jos paria jos ajatellaan. Yes. Ai niin, tänään oli Afrika Champions Cupin karsinta. Mähän kahtelin Maru, mitä kahtelin, niin Maru dominoi siinä pelissä Oliveiraa. Ihan mystinen peli taas Marulta, ei mitään järkeä. Sano, että dominoi. Marulla oli joku 20 työntekijää, Oliveirat oli 80 työntekijää ja Oliveira hävisi, niin selvä. Maru ja Oliveira ja klassikki pääsi jatkoon tältä päivältä. Okei. Vähän muuten Oliveira oli peli päällä. Oliveira voitti 2-0 DRK:n, 2-1 Byyni. Miksi mä muuten en näytä tätä tässä samalla? Kunnes hävisi Marulle 2-0. Ja sitten tuolla alakaaviossa niin Oliveira voitti ensin Astrean 2-0 ja Byanin 2-1. Joten Oliveira oli kyllä peli päällä oikeesti. Ja Maru tietenkin oli Maru. Voitti Rebellionin kreatoria. Oliveiran. Ja oli ilahuttava, että klassikki pääsi suoraan jatkoon myös. Voitti naissi Astrea ja Kumin Hoon. Ja sillä pääsi tänne. Klassikki pelasi aika kivan näköisesti sen jälkimmäisen pelin Kumin Hoon vastaan. Tai sen kolmannen ja viimeisen pelin. Se oli hauska nähdä. Se oli ihan ultra late game. Ja klassikki onnistui silti voittamaan. Mahdotonta. Ja seuraava matsi tästä DRK Apydoksesta. Ja tietenkin Klemme sinisessä Team Liquidissa. Pelataan jälkimmäinen ottelu ensimmäistä paria. Ja katsotaan minkälaista tarinaa tästä on tulossa, tästä Cresvan kartasta. Klemihan koitti tosiaan Patlemekkiä lähteä pelaamaan viime pelissä ja
DRG sai sen näyttämään suhteellisen heikolta. Joten jos me nyt sitten sitä biopelaamista tullaan näkemään Klemiltä, mikä ehkä enemmän on Klemin se... Miten sen sanoo? Voi ja tee ja leipä. Jotenkin näin, kyllä. Reaperin aloitusta Klemiltä vaikuttaa toistaiseksi ja näyttäisikin siltä, että lähinnä kolme Reaperia tehdään kahdesta paraksista. Tää on melkein... Tää kolmas... No niin, kolmas paraksi. Klemillä on semmonen fiilis, että mehän oikeesti paineistetaan näillä Reaperillä, eikä vaan meinata. Järkeillä pitäisi olla pieniä ongelmia saada kolmas haltuun. Klemi pystyy ihan rauhassa mennä jytkyttämään sitä aikaisilla Reapereillä, ja vaikka DRG yrittäisi saadakin ja kolmella Reaperillä kerrallaan kun tekee niin DRG joutuu ihan kunnolla kyllä tekemään myös Slingejä Queenien lisäksi, että ei kuole alkuvaiheessa ylipäätänsä. Periaatteessa DRG kun näkee jo tuon toisen depotin, niin pystyy siitä jo päättelemään, että tää on ehkä kolmeraksi Reaperi. Nyt en muista, missä vaiheessa se debotti tehtiin, mutta niin ja näin. Siellä on kolme Reaperia tekemässä ja ensimmäinen Reaperi tulee tänne DRG:n naturalille. Ja sehän rupee sieltä piu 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 piu. Joo. Ensimmäinen lingi kuolee. Hyvää tanssahtelua, toinen lingi kuolee. Tää tosiaan muistaa, että nyt varsinkin kun tää on kolmeraksi Reaperin aloitus, niin nämä aikaiset lingitapotkin on aika isoja juttuja. Klemi melkein lähti ihan jahtaamaan nimenomaan niitä lingejä ja huomaa, mikä on Kleminkin prioriteetti sitten tässä vaiheessa. Siinä koittaa tulla DRG puolustamaan. Siinä olisi tosi kuolleena noin pari lingiä ja niitähän tietenkin Kleminkin haluaa ampua. Melkein tuntuu, että DRG tosin käyttää noita lingejä houkuttimena, mutta ei kuitenkaan anna Klemin päästä niitä tappamaan. DRG todellakin tietää nyt, että tää on kolmeraksi Reaperin aloitus. Näitä Reapereita on vähän liikaa ollakseen kaksiraksi Reaperin aloitus. Ja vähän liian nopea on myöskin. Queenit on ottanut aika paljon runtua. Sieltä on kyllä tulossa just kolmas Queen, mutta speedi on vielä hieno mikro kyllä Klemiltä, pakko sanoa. Mutta sitten taas, kun ei ole lingispeediä, niin tässä ei oikein DRG voikaan ihan hirveästi mikroa. Kyllä se on Klemin käsissä, mitä tässä tapahtuu. Kaikki lingit muuten kuolee tässä vaiheessa. Ai ai ai! DRG! Ai ai ai, 14 lingiä on tulossa, jos speedi on tulossa, yksi queenestä taisi siihen kuolla. Ja sinne meni seuraava. Ja kohta valmistuu speedi, mutta sinne tarvitaan tietenkin myös lingejä. Speedi itessä ei hoida sinne, kuolee seuraavaa queenia. Tietenkin hieno juttu, että DRG:llä toi työntekijämäärä on kuitenkin ihan hyvin mätsää Klemin työntekijämäärään. Klemillä kuitenkin toi naturali tulee. Ahaa, Klemi menetti kaksi Reaperia, mä en huomannut. Mä en tiedä, mitä mä kahtelin. Vieraisiin pöytiin ihan selvästi kuitenkin. Ja nyt tulee speedi valmiiksi ja on iso hetki tietenkin tähän peliin. Onko pyynimäiset granaatit? Aika hyvät granaatit on. Demalingit vaan lähtee juoksemaan tonne taustalle tappamaan lisää Reapereita sun. Ei kun ne on tulossa selkään. Mutta nää Reaperit onkin täällä kielekkeen lähellä. Pystyvät tulemaan alapuolelle tietenkin. Aggressiivinen aloitus tosiaan tähän peliin. Niin tosiaan Klemiltäkin toi naturali on vähän myöhemmin tulossa. Mitä normaalisti, niin. Mut Klemi on jo tosin työntekijöissä edellä. Ja kohta sitten ollaan siirtymässä Marinen vaiheeseen. Joten DRG kyllä alkaa pikkuhiljaa oikeesti tarvita sitä kolmatta. Ja sieltä se lähtee tulemaan. Klemikin evakuoi noin Reaperit kotia tässä vaiheessa. Mielenkiintoisen jatkohyökkäyksen Klemi tulee saamaan aikaiseksi tässä kyllä vielä. Reaperit pystyy granaateilla häirihtämään. Ja aika hyvin mahdollisten peilingien tulemista, varsinkin kun ei ole peilingin speediä vielä. Ja siihen päälle marineja, joilla on stimiä. Ja jätetäänkö nuo hellionit hellioneiksi, vai tehdäänkö niistä helpättejä. Niin hirvittävän kova nimenomaan lingintappajaryhmä siinä on tulossa. Ja tämäkin on aika kova lingintappajaryhmä. Kaksi hellionia liittyy tämmöiseen määrään Reapereita, niin... Nyt on mahdollisuus sitten Klemillä päästä grillailemaan ja heittämään granaattia myös siihen päälle. DRG joutuu tietenkin tasapainoilemaan koko ajan tässä vaiheessa, että paljonko mä voin tehdä droneja vai paljonko mun pitää tehdä armeijaa. Ja niin kuin näkyy, DRG ei ole päässyt työntekijöissä ohite. Normaalipelissähän DRG olisi jo ohite reilustikin, joten kyllä tää on ollut aivan loistava aloitus tietenkin Klemille tässä vaiheessa.
kenen meillä on varmaan mahdollisuus lähteä haastamaan jopa tätä kolmatta, ja siinähän sitä ollaan menossa. Se on tosi valmis, joten viinit saa sitä tarvitsemaansa kriippiä, että ne pystyy tekemään hommia. DRG ottaa heti isot osumat Hellioneelta ja ottaa lisää. Nämä kaikki lingit kyllä kuolee ihan silmänräpäyksessä tämän jälkeen. Ne saa tapettua pari Hellion ja taustalta tuli slingejä lisää, mutta eturintama jo romahti. Ja ei voi DRG koskea toistaiseksi näihin juttuihin. Tää peli saattaa loppua itse asiassa tähän. Jos nuo Hellionit vielä antaa jonkun kova osuman noille lingeille, niin siinä rupee DRGllä olemaan kyllä aivan mahdottomia ongelmia. Ja lisää ongelmia on tulossa. Tupla mediväkki tulossa Marinit Stimillä. Combat Shieldia niillä ei oo, mutta toisaalta ei oo peilingejäkään ollenkaan, ja näillä lingeillä on hankala päästä käsiksi. Nyt sitten kannattien pitää tietenkin pelastaa Reapereitä. Jaa, pelastaako ne? Nyt on kyllä hässäkkä. Itse asiassa noi lingit pääsee aika hyvin raatelemaan Klemi-yksiköitä tässä vaiheessa. Ja vaikka nuo kaikki lingit kuoleekin, niin tuo oli niin hyvä treidi varmaan, mitä nuo lingit pystyi vaan ikinä saamaan. Mutta hyökkäys jatkuu ja ongelmat jatkuu. Sieltä on tosin 24 lingiä tulossa ja tässä vaiheessa rupeisi ehkä näyttää siltä, että ei varmaan DRG häviä tätä peliä vielä ainakaan. Joten DRG, jos vaan pääsee dronettamaan, niin kyllähän tämä vielä tästä peliksi voi hyvinkin muuttua. Peilingejä kyllä ruvetaan tarvimaan jossain vaiheessa, se on selvää. Nyt tulee jo miinoja sieltä Klemille. Ja yhtään huono osumaa ei saa kyllä ottaa. Toisaalta jos miinat rankaisee omia, aika hyvin muuten itse asiassa DRG sai tästä ensimmäisestä 2 miinaa tapettua. Ne ei osunut paljon mihinkään. Ja Klemi myöryy päälle. Mielekään muuten Combat Shield ei ole valmiina, joten nuo marinit joutuu olemaan tosi varovaisia. Ainoa vaan, että DRGllä loppuu vähän yksiköt kesken. Siellä on 30 lingiä tulossa. Nyt ollaan kriipin päällä, Klemi joutuu evakuoimaan. Jotenkin tuntuu, että DRG on vaan jatkuvasti niin kuin yhden huonon tilanteen päässä, että tää peli loppuu lyhyen. Klemillä on enemmän armeijaa, enemmän työntekijöitä. Hirvittävän paine on kyllä Klemi laittanut DRGn päätyyn. Jotenkin pirtee nähdä tämmöstä aggressiivisempaa Terranin pelaamista. Mitä, että laitetaan se 3 CCtä ja makrodaan ja sitten 2 mediväkillä hypitään siellä ja tuolla. DRG pääsee tekemään jäynää tänne Klemiin päätyy. Samaan aikaan tuulla meni väkki droppia tänne DRGn kolmannelle ja siitä menee pari overallia alas ja siinä otetaan linjaa alas. Ja sitten tää Klemiin bravuuriliike. Muutamat miinat maahan ja heti kun sieltä tulee linjejä, niin se on GG. Se on GG. DRG voittaa ensimmäisen kartan ja Klemi voittaa toisen kartan. Klemi kyllä dominoi ihan tieten tahtoin tuota jälkimmäistä karttaa. Tuntuu, että DRG ei päässyt oikeastaan missään vaiheessa pelaamaan omaa peliä, vaan Klemi määräsi tahdin ja tahti oli kova. Mahdottoman kova tahti oli tuossa pelissä. Ja paine ei kyllä helpottanut missään vaiheessa. Ensimmäisestä riippelistä lähtien DRG joutui koko ajan jonglööraamaan riippereiden kanssa ja sitten sen jälkeen tuli Hellionit niiden riippereiden iloksi mukaan bileisiin ja sitten siihen tuli marinit päälle. Ja hirvittävä aggressiivinen peli. Jotenkin tosi hyvin motivoitunut peli Klemiltä. Mut sillä sota on nyt tilassa 1-1. Team Liquid sai ensimmäisen kartan tähän matsiin ja samalla kun Abydoskin tietenkin sai siitä ensimmäisestä kartasta itsellensä yhden pisteen, joten ollaan tasatilanteissa. Seuraavana oletettavasti pitäisi olla Elaser vastaan Ginio. Ja jos tästä Team Liquid ei mene 3-1 johtoon, niin puhutaan kyllä suuresta yllätyksestä siinä vaiheessa. Elaserilla 70 pistettä, eli itse asiassa 4 pistettä enemmän mitä DRG:llä. En tiedä mitä ajattelee siitä. Ginny Hallilla puolestaan 50 pointsia, sama pistemäärä mitä Reikin GG:llä. Muistaakseni Miksulla oli 55 pistettä, joten ollaan siellä. Ehkä tulevat tähdet osastolla tässä vaiheessa. En kyllä ihan mahdottomasti yllättyä siitäkään, jos JNH pelaa pirteesti ja laittaa hyvin vastapalloon Elaserille, mutta se, että jos se johtaisi jopa
1-1 tilanteeseen, niin se olisi kyllä iso yllätys ehdottomasti. Ja Team Liquid tietenkin haluaa mahdollisimman hyvän sijoituksen tästä, niin varmasti olivat ihan tyytyväisiä, että Jini-oh on pelaamassa Apydoksella. Ei ole Kure esimerkiksi tässä pelaamassa Elaseria vastaan. Tai Nightmare, tai Sossi, tai ketä vaan. Kiresvan ensimmäinen kartta tässä sarjassa. En tiedä kauan tässä suhistaan. Mä haluaisin mennä takaisin ihmettelemään sitä Champions Cupia. On nimittäin aikamoinen rosteri tulossa siihen Champions Cupiin, että jos joskus pitää pakko vääntäytyä Afrika TV:hen kahtomaan StarCraftia, niin kyllä se varmaan ensi viikon loppuna on. Siellä on tietenkin Serrali pelaamassa sun muuta. Jos siitä on mahdollisuus saada replat jälkikäteen, niin se voisi ollakin, että ne voisi ne Serralin pelit sitten selostella jälkikäteen suomeksi pikkuhiljaa sitten, kun aikaa vaan on. Ootan kyllä innolla. Mä tuun varmaan koko ensi viikonlopun tuijottamaan itse sitä Afrika-kuppia. Siis siellä on tällä, sinne on tulossa kaikki maailman parhaat pelaajat. Nyt kun siellä on yksi ainoa globaali karsinta on pelaamatta, ja siellä oli Protokseista, oli mukana, oliko siellä Showtime, Skillows, Hiro ja Classic. Terraneista oli Maru, Hiro, Marine, Clem ja Kure. Ja Cherkeistä oli Darkihan voitti viime vuonna Champions Cupin, niin Darkki pääsi suoraan mukaan. Mutta sitten siellä tietenkin oli Solar, Serral, Reynor. Kuhan se yksi Cherki oli? Ei vitsi, yhtä Cherkiä lukuun ottamatta, mä muistin kaikki ulkoa. Ja nyt mulla ei ole tablettia edes käsissä. Ei auta! Meidän pitää mennä kahtomaan. Mä en ihan ymmärrä, miten tossa rupes taas kestämään noin pitkään. Ei se mitään. Onneksi on tarkastettavaa aina. Katotaanpas täältä. Ahaa, sen takia mä en muistanut sitä neljättä Cherkkiä, koska vaan kolme on päässyt jatkoon ylipäätänsä. Niin tää näyttää karsinnoista jatkoon meni, et joo, niin siitä puuttuu se Darkki. Oliveiran unohin Terraneista. Miten edes mahdollista? Maxipaxi oli se toinen protossi, eikä Skillous. Niin totta, online-turnaus, niin siellä on nimenomaan niinku Maxipaxi pelaamassa. Eli ihan parhaimmista parhaat on tulossa. Ja vielä on kolme pelaajaa tulossa globaalista karsinnasta, joka pelataan itse asiassa huomenna. 12 Suomen aikaa alkaa. Ja näähän tullaan tosiaan näyttämään sitten Matseriinossa. Mut sun ei tarvi suoraan ehtiä Matseriinon linkkejä, vaan kun sä meet tl.net, näkyykö se tässä? Näkyy. Niin tässä oikeassa reunassa tulee näkymään sitten se suora linkki, niin riittää sitten, kun täältä menee klikkaamaan, että no niin, tänne mennään. Yes. Se on varmasti helpoin tapa löytää se linkki siihen Afrika TV. Mutta tosiaan toi Champions Cup 2 pelataan viikon päästä, ja siinä ei Suomi-selostusta ei harmiksi oo, just kun se on sen Afrika TV:n kautta, mutta 15 000 dollarin turnaus joka tapauksessa ja 1280 EPT-pistettä jaossa. Mä muistan, kun Rotterdami haastatteli ja kyseli Serralilta, että oot sä menossa sinne, Serral oli vähän Ja tulossa se Saudi-Arabian turnossa Serralin, niin kuin ajattelin, että parempi kuvan keskittyy niin kuin siihen, ja sitten vielä Serralin siihen oli jotain, että EPT-pisteitä on kyllä ihan tarpeeksi, että ei tarvi siihenkään puolesta miettiä. Serralihan on jo, ei nyt ihan 100% varmoilla voittanut EPT-touria, mutta joka tapauksessa sijoitus tulee olemaan niin kova, eli katovisen sitten niin kuin ne rankingithan tulee tämän perusteella. Niin siis Serralilla on ihan tajuton toi pistemäärä, kun se on niinku yli 2,5 tonnia jo nyt. Ja seuraavana tulee Reynori, jolla 930 pistettä. Niin. On siinä aika iso ero. Ja voidaan varmaan olettaa, että Serrali ehkä kerää pisteitä vielä DreamHackin Winteri EU:sta. Tuskin tippuu lohkovaiheessa pois.
ja vielä Winterin globaali toivottavasti siihen päälle, niin aikamoista. Mutta tosiaan Afrika TV Cupi, Champions Cupi toisestakin vielä saa kerättyä pisteitä. Sierra Leone ei ole tainnut muuten osallistua vielä tällä kaudella yhteenkään ESL Open Cupiin. Ei varmaan oo. Tätähän Open Cupiahan on puhuttu Hiromarinen turnauksessa, mutta kahtokaupa Klemillä ja Maxipaxilla yli 100 pistettä. Hiromarinilla tällä hetkellä 30 pistettä, niin jopa Showtimeillakin on enemmän pisteitä kuin Hiromarinilla. Eli Hiromarinen on vasta neljänneksi kovin tahkoja tässä vaiheessa. Eikö se oikeasti päivity vaan toi vai? Mitä täällä tapahtuu? Pysin miettimään, että entä jos se feed ei vaan päivity, kun me ei ole kahtumissa sitä ja sitten täällä ihmetellään. Aika pitkä tauko ollut. Mut niin. Ei oo Hiromarinilla mennyt niin lujaa Open Cupissa, mitä ehkä on totuttu. Niin tähän ja vähän niinku pilke silmäkulmassa myös on kutsuttu Hiromarinen kupiksi. No, mennäänpäs ihmettelemään sitten lisää näitä kaiken maailman käppyröitä. Sehän on parasta tietenkin tässä maailmassa ja tässä elämässä. Eiks Miksullakin pitäisi olla jonkun verran EPT-pisteitä jostain turnauksesta? Niin tää kaavio ei vaan näytä kaikkia, niin se taitaa olla. Joo. Mut joka tapauksessa Serli johtaa EU:ta ja Reynor Klem Max Pax. Siinä on kyllä aika selvä tää nelikko. Ihan ansaitut sijoitukset. Se on kyllä yllätys, että Hiromarinen on vasta 9. Kyllä niinku kertoo, että Hiromarinilla on ollut normaalia heikompi kausi alla. Ja niin, Showtimekin on vasta 10. EU-taso on ollut kyllä aika kova tällä kaudella, kun lähtee miettimään. Siinä on kuitenkin jo tossa jo 10 pelaajaa mainittuna. Ja no okei, sanotaan, että siihen voidaan laittaa raja tohon Showtimeen. Että kyllä sitten, kun rupeaa kahtomaan temppuja kansainvälisillä pelikentillä, Harstem, DNS, Christianer ja Bly, mitkä tulee näillä sijoilla, niin tässä on ihan selvästi tippuu taso kyllä sitten. Mut 10 pelaajaa löytyy EU:sta, jotka oikeesti pystyy etenemään aika pitkälle myös kansainvälisesti. Et se on aika kova. Amerikka tietenkin, kun yhdistyy nyt sitten latinalaisen Amerikan kanssa serveripuolesta, niin sieltähän löytyy nyt tukkukin 4-5-6 pelaajaa, jotka pystyy tekemään ihan hyvää tulosta tuolla kansainvälisesti. Ja Astrea sitä johtaa joka tapauksessa sitten on Scarlettia. Ja Niippihan lopetti pelaamisen. Rupes opiskelemaan, niin sen takia Niippiä ei ollut siellä. Aasia. Ei varmaan yllätä kettä, että Oliver on siellä ykkönen. Kofee kakkonen. Kofeehan muuten pelasi viime kaudella Invictus Gamingissa. Kylläpä siellä kestää. Joo. Mun pitäisi selvästi laittaa joku toinen näyttö tuville, mistä mä voisin aina silmäillä, että alkaako se peli vai ei. No, whatever. Sanoo veljen lapsen Pipo. Niin. Joo. XYkin muuten top 8:ssa Aasiassa. Mun lempiteräni Aasiasta. Koreassa teräni kovia. Kumiho, Maru, Kure, Solar, Byan. Eli se on 4 teräniä top 5:ssa. Puffatkaa teräniä, please. Klassikki yllättäen niin kuin korkeimmalla Koreassa. Johtuu siitä tietenkin, että Hiro tippuu superaikaisin pois Jönköpingissä. Ja Klassikki sen sijaan pääsi pudotuspeleihin asti, niin se tuo erotuksen aika lailla selittääkin. Mutta Klassikki on kyllä niin kuin, vähän niin kuin salaakin johtaa tällä hetkellä niin kuin Aasian, tai ei kun Korean ton Protossi EPT:n kuppia tavallaan. Aika siistiä. Eikä Nightmarekaan muuten ole kaukana kreatorista. Vielä kun statsi rupee oikeesti pelaamaan kunnolla ja niin kuin sais oma skillinsä takaisin, niin sen jälkeen Koreassakin olisi 5 kovaa Protossia. Nyt siellä on käytännössä neljä, kun kaikki muut on painu armeijaa. Nimenomaan paino. Se on oikea termi. Ja tässä mennään. Vasemmalla ylällä tosiaan on Pyydoksen toinen pelaaja. Ja se on Ginio. Ja oikealla alalla puolestaan sinisessä värissä se on Elaser Team Liquidista. Päivää, Mainmiksu. Päivää. Oikein hyvää päivää. Sitä on herätty jo tähän aikaan. Kello on kohta 4. Mahtavaa. Yllättävää tietenkin myös.
Ensimmäinen Reaperi sieltä tulee Jinio. Jiniohan muuten striimailee Twitchissä aika paljonkin. Jos yhtään kiinnostaa. Olikohan se Twitch.tv kautta Jinio yllättäen. Koreassa on tällä hetkellä varmaan top 50 Grandmasteri. Eli tosi kova. Terranin tietenkin ainoa vaan, että Elaseri on vielä useamman pykälän kovempi. Mä en miksu heräsi kympiltä. Palkintokarju kuitenkin heräs vasta päiväunin. Se on oikein. Täytyy kyllä sanoa tuossa kahden jälkeen ja moikka päivään palkintokarju. Kahden jälkeen vähän sen lumi oli sohvalla ja meni makoilemaan makosasti siihen viereen. Ei olisi tarvinnut laittaa kun silmät kiinni, niin olisi varmaan oltaisi nukkumassa vieläkin. Ei pystynyt. Ei kyennyt. Jostain syystä meinas ramasta. Nyt ei tietenkään enää ollenkaan, kun etiä tarjottiin Starcraftia, niin enää ei väsytä yhtään. Jirio muuten aloittaa vähän perinteisemmällä tuplakaasut ennen kolmatta Command Centeria. Oispa jännä nähdä Battlecruisereita pitkästä aikaa. Battlecruiserin aloitukset on vähän katoava kansan perinne ollut. Battlecruiserin aloitukset, ne on kyllä hyviä. Ne on kyllä hyviä. Ainakin hauska katella, jos en muuta. Selvästi ei ole kovin hyvä aloitus, kun sitä ei ole tehty herran vuosiin. Ja sieltä lähdetään cloakia tekemään ja bans siitä tietenkin. Kaikilla roduilla pitäisi olla mahdollisuus kyllä päästä tekemään heti niin kuin peli ensimmäisenä yksikkönä niin kuin niitä endgame-yksiköitä, niin kuin Terranin se Battlecruiser aloitus nimenomaan, niin siinähän... No ei nyt ensimmäinen yksikkö pelissä, mutta tosiaan aikaisessa vaiheessa tulee ensimmäinen Battlecruiseri. Periaatteessa Protossina sä voit lähteä Spördespärdeemään ja tehdä karrieri aika aikaisessa vaiheessa, mutta serkkinä sä et pysty tekemään Broodlordia kovin aikaisin. Se on kyllä. Pitäisköhän se Broodlordi-tekki kuitenkin laittaa Hatcherin tekin taakse, että sun ei tarvitsisi edes Lairia tehdä Spireen. Se kyllä toisi aika kummasti maustetta Zerkinkin alkupelaamiseen sen jälkeen. Joo, ei siinä olisi mitään järkeä. Olisi se hauskaa sen yhden päivän katella, mitä sikoilua sieltä tulee. Steamin hommeleihin lähtee Jinio, eli biopelaaminen on homman nimi. Niin, pitää muuten vieläkin palata siihen Klemi DRG jälkimmäiseen peliin. Oi, että se oli nimenomaan Cress One, missä Klemi lähti kolmeraksi Reaperia tekemään. Nyt muuten kaikki lingit ei, hyvää päivää! Jinio pääsee maiskuttelemaan ja rillaamaan droneja. Ja kaatokaa, kun Hellio nyt yrittää paniikissa vielä viimeisen osuman tehdä sinne. 13 työntekijää kuolee. Eikä Elaserilla oo sporee! Onko siellä edes Lairia? Ei taida olla. Kaikki droneet joudutaan evakuoimaan naturalia. Nyt on kyllä pakko jo vähän sanoa Elaserinkin puolesta, että no ollaanhan siellä hereillä, kun Transfusella pelastetaan jo varmaan kolmekin työntekijä. Tuo muuten oli hauska kikka. Tuo oli hauska kikka, mutta se, että Elaseri joutui edes tommosella kikalla pelastamaan työntekijöitä, niin vähän unessa oltiin. Nupale kahtoi jonkun PC-aloituspeli, ja se sankari PC kesti pelin loppuun asti. Melkein. Joo. Se oli kyllä. Eilähän me nähtiin sankari Voidray. Jumalations, se tappoi kaikki. Yksinään melkein. Se oli kyllä semmonen Voidray se. Ja silloinhan kun se Battlecruiserin homma tuli, niin esimerkiksi Fuserihan Suomikupeissa ei pelannut tyyliin mitään muuta kuin massa PC:tä pelistä toiseen. Ja oliko Romanticide mappi, ei tainnut olla ihan vielä mappipoolissa siihen aikaan, niin semmonen 10 Battlecruiseria vaan aina menee kartan reunaa pitkin johonkin kohtaan ja heittää 10 juomaton kannonia ja teleporttaa takaisin. Ja sitä grindiä jatkuu sitten sen puoli tuntia, niin se oli varmasti kyllä vastustajien mielestäkin erittäin hauskaa. Mutta niitä oli huvittavaa kahtoa niitä pelejä. Oi. Kyllä Starressa on vaan nähty eri aikakausia. Monia eri aikakausia. Kiinni ja holta. Hyvä aloitus kyllä tähän peliin. Sieltä tulee tosi lingit.
Ja onko tässä ees tarpeeksi lingejä Elaserilta? No kyllähän ne muutaman Marinen tappaa. Tappako ne tarpeeksi? Nyt olisi hauska nähdä Butler-reportti. Aggressiivista pelaamista Elaserilta. Elaseri on 68 työntekijässä muuten tässä vaiheessa, kun Jiniho on 43. Mitenkä Jiniholla onkin noin vähän työntekijöitä? Hem? Tietysti 3 CC tuli vähän myöhemmin kuin yleensä, mitä nyt on nähty. Mut silti, jos sä pääset tappamaan 14 droneen, ja sitten sä oot kohta jäljessä kuitenkin 20 työntekijää, niin onhan se... On se melkoista. Elaserilla 4 tukikohtaa, niinku pitääkin tässä vaiheessa. 1-1 upit valmistumassa, pikkuhiljaa lingiä ja peilingiä tulossa myös! Sille ei paljon jäänyt HP:tä tälle mediväkille. Urroviakin laittaa, Elaseri tulemaan, ling, peiling speedia. Kaikkea hyvää, mitä tässä maailmassa tarvitaan. Jiniho itse asiassa on tekemässä tämmösen 3cc all-inin tästä, koska ei ole tehnyt työntekijöitä hetkeen. Ja on jättänyt tohon 50 työntekijään. Toki tää siunaa Jiniholle massiivisen armeijan tähän vaiheessa, mutta tämän hyökkäyksen on pakko nyt sitten toimia. Elaserilla on aika paljon lingiä ja bailingiä, ne saattaa tulla kylkeen tuolta ylhäältä. Tosin nyt Jiniho tällä dropilla näkee ne lingit. 15 bailingia, se on aika paljon bailingia ja tankkeja ruvetaan laittamaan tässä vaiheessa strategisiin positioon. Ja laseri tulee vaan päälle! Ja ai että ne ensimmäiset bailingit taisi tappaa jo melkein kaikki marinit eturintamasta ja aivan katastrofi. Aloitus ainakin oli Jiniholle. Kaikki tankit menee ja tähän vahinkoon Elaseri on tyytynyt. Nyt meni Jiniholla kyllä. Ai ai, varmaan yllätti, että Elaseri tuli noin aggressiivisesti päälle. Ja sitten me on varmaan liikaa kateltu myös Klemin kaltaisten terroreiden pelaamista, niin sieltä aina tulee ne Moses splitit ja ai. Silti tää hyökkäys jatkuu edelleen, siellä on nyt niitä ansoja maa alla, 2 peilingiä ohtelee uhria. Sieltä menee 10 plus marinee ja tämä peli alkaa varmaan sitä myöten olla paketissa. Vielä Jiniho taistelee, mutta ei tässä Elaserilla ole hätää päivää. Ei hätää päivää. Edelleen sieltä peilingit pääsee vähän osumaan. Ja pari peilingiä rölläilee kolmannelle ja sieltä alkaa tulla GG kyllä tässä vaiheessa. Alkaa tulla. No Jiniho saa vielä nämä lingit hoidettua. Elaseri laittaa vaan virtanaan tulemaan lisää lingejä hyökkäykseen. Jiniho taistelee ainakin loppuun asti, mutta kyllä sen kun... Serkki rupeaa tuplaamaan sekä työntekijämäärät että armeijan määrä, niin kyllä se näyttää siltä, että pahalta näyttää. Niinkin hyvä alun tosiaan, mitä Jiniho sai, niin siitä, ja siis se hyökkäys oli kyllä vaarallisen näköinen, mutta se alku oli ihan täys farssi. Jiniho ihan selvästi vaan yllätty siitä, että sieltä tulee. Jiniho koitti mennä nytten droppaamaan, ja ei pääse kolmannelle operoimaan millään. Kaivuuhommiin pitäisi mennä. Sieltä tulee pakviinit. Elaseri tietää. Ja Elaseri kyllä aina, kun Elaseri tietää, että peli on ohi, niin sieltä tulee vaan semmonen loppumaton virta sen jälkeen työntekijöitä. No ei sentään, vaan armeijaan vastustajan päätyy. Tripla droppi. Ne hoitaa nuo ensimmäiset lingit pois päiviltä, mutta ei, mutta sieltä tulee GG. Kova peli Elaserilta. Jiniho on ollut Starren parissa, Silska, iät ja ajat, ja ihan niin kuin sanottua, niin on tosiaan kovatasoinen Terranin pelaaja, striimailee ladderissa ja top 50 Grandmasteri Korea-serverillä. Korea-serverissä ei ole kovin helppo olisi päästä Grandmasteriin, ja Jiniho vielä siellä on niin kuin ylempää keskitasoa, niin oikeasti on tosi kova pelaaja. Mutta ei ole näissä karkeloissa ihan hirveästi Jiniho näkynyt. Jiniho on kyllä osallistunut kaiken maailman karsintoihin nyt viime aikoina kyllä, mutta tulokset vielä vähän uupuu tämmösiä janttereita vastaan. Mä haluaisin sinällään nähdä jonkun PO9-sarjan Jiniho vastaan Miksu, että mitä siinä tapahtuisi.
herkästi tulee mieleen, että totta kai Miksu pesis lattiaa kaverilla, mutta se on vähän se, että jos sä oot korealainen Terra, niin sä oot aina siellä vähän niin kuin maru- ja kumppaneiden taustalla, niin me ei välttämättä edes hoksatakaan, miten kova pelaaja Jinho on. Se on kylläkin niin kuin semmonen tietynlainen kirous siellä Koreassa, että siellä on ylipäätänsä niin kuin Korean ladderia, jos menee pelaamaan ja sä rupeat pelaamaan siellä Grandmaster-tasolla. Pelkkiä terraneita suurin piirtein tulee ladderissa vastaan, että huomaa, että siellä on perinteitä nimenomaan Terranin rodussa Flash, Brood Warissa eritoten, ja Flashihän pelasi myös Starre 2 jonkun aikaa, ja Starre 2 muuten, ja siis bokserit ja kaikki tämmöset, niin kyllä se Terranin homma jotenkin vaan on eteläkorealaisilla veressä. Maru. Ja miljoona muuta maailman parasta Terranin omalta ajalta. Ja tässä nähdään jälkimmäinen peli. Vasemmalla alhaalla sinisessä Team Liquidin Elaser ja oikealla alhaalla puolestaan Abudoxin Jinho. Oh, mä en tiedä mistä se offi tulee itellä loppuun. Varmaan liikaa hyttysiä ollut nähnyt jo tänä kesänä. Royal Blood. Jälkimmäinen kartta. Jinho muuten on siinä mielessä aika hauska streameri, että on hyvin eläväinen kaveri ja iloinen kaveri ja räiskyvä. Eli just semmonen, mitä periaatteessa, jos sä kuvittelet semmosen oman mielikuvan korealaisesta pelaajasta, niin Jinho on ihan eri maata. Aivan huikea kaveri. Sen takia siellä hymyillään ja huuetaan ja kaikkea mahdollista. CC First aloitus Jiniholta ja sen jälkeen laitetaan paraksi tulille. Ja sitten ruvetaan tekemään kaasuhommia. Voi olla, että Jinho ei lähde tiedustelemaan ollenkaan. Ja arpapeli kyllä kannattaa tässä vaiheessa, kun Elaseri ei ole suunnittelemassa ainakaan ihan alkuun mitään superaggressiivista. Niin mitäpä sitä silloin tiedustelemaan? Hehe. Oikeastihan tässä Jinho vähän pelaa arpapeliä. Et yleensä tämä kaveri ei juustoo, joten enpäs mene tiedustelemaan ja saan sillä pienen edun. Mut ladderiin en suosittele tämmöstä lähestymistapaa. Kyllähän se voi maksaa takaisin. Ehkä useammassa pelissä mitä ei maksa takaisin, mutta nimenomaan niinku ladderi tuntuu lähinnä siltä, että kyllä sä niinku kannattaa pelata ensinnäkin mahdollisimman rehtiä ja yrittää hankkia sitä tiedustelutietoa ja sillä sitten saa aika paljon niitä voittoja, että näkee alkuvaiheessa, jos kaveri juustoo. Ja ladderissa kun ollaan, niin aika moni kaveri juustoo. Tuo Jinho on pelinikkikin ylipäätänsä, on Twitch Jinho. Promo omaa kanavaansa, aika fiksua. Ja tiimi antaa tietenkin luvan, kun ihan niin kuin sanottua, tämä Abydos-tiimi on vähän niin kuin käytännössä Team NV. Ilman, että on NV-tiimi kuitenkaan. 2-1-1, kun tästä on tosiaan tulossa. Siltä se vähän näyttäisi. On kyllä niin ahne 2-1-1 aloitukseltaan kuin vaan mahdollista. Jinho ei ole vieläkään tiedustellut tosiaan yhtään mitään. Ja ensimmäisiä lingejä ei ole edes tullut Elaserin puolelta kiusaamaan Jinhoa vieläkään tässä vaiheessa. Mut sieltä! Steam lähtee tulemaan, Starportti lähtee tulemaan ja aletaan pikkuhiljaa kerätä kaikkia niitä herkkuja koriin, mistä on hyvä 2-1-1 tehty. Ja jännä sitten nähdä, miten Jinho tulee pärjäämään Elaserin kaltaista tai tasosta taituria vastaan. Ja niin kuin sanottua, niin Team Liquid ja Abudos molemmat tullaan näkemään pudotuspeleissä, mutta ne sijoitukset on sitten vähän eri asia. Varmaan budjetoiminen on vaarallista, mutta kyllä voi ajatella, että Dragon Kaisi Gamingin pitäisi voittaa SLT huomenna. Joten se, joka voittaa tän, niin voi ihan hyvin päätyä sitten neljänneksi. Mun mielestä Dragon Kaisi Gamingilla on valmiina ainakin yksi piste enemmän mitä Team Liquidilla. Vai menikö se toisinpäin? Pian nähdään. 2-1-1, ja saa kysyä Spyrieltä, on hyvä kysymys. Aina silloin tällöin
joku kyseleekin. Ei mitään hajua, mistä se tulee. Ei vaan. 211 tarkoittaa kahta paraksia tehdään niinku ensin. Ja sit siihen, kun tekataan, lisätään yksi faktori. Ja voi sanoa, että se on tavallaan sitten niinku 21. Ja sitten kun siellä laitetaan toi starportti vielä mukaan, niin siitä tulee niinku 211. Ja. Eli toisin sanoen, niin tarkoittaa vaan niinku tota, miten toi paraksi faktori starportti suhde niinku tehdään. Ja sitten jos puhutaan 111, niin silloin se tarkoittaa, että on yksi paraksi ja yksi faktori ja yksi tuo starportti. Eli mitenköhän sen kuvailisi? Sillä varmaan lähinnä kuvaillaan sitä, että miten alkupelissä niin kuin tekataan siihen starporttiin ja sitten ruvetaan tekemään muuta. 211 jälkeenhän sä pystyt laittamaan vaikka, sä oot siis kahdella tukikohdalla siinä vaiheessa tietenkin. Eli vaikka sitä ei sanota siinä, tai siinä numerosarjassa ei huomioida, niin kyllä siinä aina on se standardi command centeri käytännössä mukana. Sitten ruvetaan ylätipuun mediväkki. Tää peli olisi ollut ohi, jos se olisi kuollut. Ei, hyvää päivää. Niin. Et enemmän se on semmonen tämmönen niinku normaalihkon makropeliin niinku semmonen aloitusjuttu. Ja. No nythän tää on 311 yhtäkkiä. Kun sinne lisättiin kolmas paraksi tavallaan. Ja nyt tehdään neljättä ja viiettä. Ja just se olin tulossa tähän, että 211 jälkeen, niin sä voit sitten oikeastaan päättää, että lähetkö sä ottamaan kolmatta command centeriä sen jälkeen, vai lisäät sä kolme paraksia. Ja kahdelle tukikohdalle yleisesti 5 paraksia, 1 faktori ja 1 starportti riittää hyvin, jos on täys saturaatio. Ja. Se tarkoittaa kyllä sitten toisaalta sitä, että sä oot olemaan aggressiivinen ja sun on pakko tehdä vahinkoa sillä armeijalla, mitä sä massaat alussa. Ja homman nimi on siis tässä nyt se, että Jinho on se, joka yrittää olla aggressiivinen. Ja Elaseri näkee sen, ja Elaserilla on aika paljon lingi-peilingiä. Mä luulen, että Elaseri saattaa... Itse asiassa ei teekään sitä. Elaserihan olisi voinut tehdä muutaman peilingin tonne hyökkäykseen noilla lingeillä. Ja mennä vaan läpi te suplidepoteista, mutta Elaserilla on älyttömästi noita queenejäkin ylipäätänsä. Mitä niitä voi olla tuolla 10 ottamassa? Ja vielä Elaserin puskee 3 queenia kerralla. He on 4 hatcheria ottamassa. Taustalla lingit koittaa ja saakin tankin. Eikä saa ollut lähelläkään, niinhän mä sanoin. Aika paljon menee lingiä Elaserilta tunne, mutta muutoin Elaserilla edelleen hyvä tilanne. Tuo Paling Speed on tulossa sieltä ja sieltä tulee seuraava lingiaalto. Tarkoituksena ottaa tietenkin lisäjoukot pois. Ja nyt saadaan tankki pois ja kaikkea muutakin pois. Muuri menee kiinni, mutta siellä on linkit jo sisällä. Mitä ihmettä tämmönen queenin määrä tarkoittaa ylipäätänsä. Elaserilla pitäisi olla kyllä ihan tarpeeksi varmaan puolustamaan tässä vaiheessa, kunhan vaan peilingejä riittää. Onko tässä joku 12 queenia? Selvä. Lingit tulee taustalta, nappasen sieltä tankin pois. Queenit taistelee yksinään marineja vastaan. Mediväkeelläkinhän muuten alkaa pikkuhiljaa energiat loppua. Ja sieltä tulee lingiä, peilingiä, Elaseri koittaa tässä vaiheessa putsata pajatson. Ja Pajatso on putsattu, Jinho kokee kovan peiling osumaan ja sinne menee aivan jumalattomasti marinee. Ja Elaseri tässä vaiheessa vaan svarmaa päälle, sieltä tullaan. Ja tämä peli ei oikein lähtenyt tulille sitten. Elaseri on vähän liian kova ehkä Jinho vastaan. Ei antanut yllättää itsensä tällä kertaa. Ja Jinho tässä vaiheessa kekettää pihalle ja tällä. Team Liquid menee 3-1 johtoon. Elaseri on tyytyväinen. Niin kuin pitääkin. Ennakkosuosikkina tuli ja teki mitä piti. Sitten on seuraavana. Skillous vastaan Nightmare. Homman nimi tietenkin on, että Skillokselle riittäis yksi kartta voittokin, niin sillä tota Skillous varmistaisi, että Team Liquid voittaisi tämä. Oli helppo. Siellä ei Factbossi ollut tekemässä 211, niin. Se oli se ongelma. Ei, mutta tossa se niinku tavallaan sitten näkyy, 211:nenkin on sijoitus itsessään. Niin jos sä sitten et pääse tavallaan pelin päälle ja hiastamaan tserkkiä ja olemaan vaarallinen ylipäätänsä, niin sä jäät jälkeen. Ja sit se saattaa herkästi kääntyä epätoivoiseksi. Niin, se kyllä
Se on kyllä ihan totta, että Black Bossi olisi vielä ollut tuossa pelissä pari tuntia ehkä vielä. Ei. Queen vastaan Terran matchup, Kenfi, kyllä. Never ever seen before. 12 Queenia näytti kyllä aika pahalta. En mä tiedä. Jotenkin Elaseri vaan niin aikaisessa vaiheessa jo tajus, mikä on homman nimi, ja valmistautui siihen ihan täysin. Sen lisäksi siellä oli 12 Queenia, niin siellä oli ihan älyttömän paljon lingiä ja peilingiä ja kaikkea tommosta, niin hyi. Se ei ollut tiukka peli edes ton jälkimmäinen. Mut tosiaan, jos Team Liquid tämän voittaa 3-0, niin sillä Team Liquid menisi 24 pisteeseen, eli Dragon Kaisi Gamingille. Joka tapauksessa, ihan sama mitä tässä tapahtuu, niin jos Dragon Kaisi Gaming voittaa huomenna SSLT, niin Dragon Kaisi Gaming on kolmantena. Mutta SSLT tietenkin joutuu vielä jännittämään omaa pudotuspelipaikkansa ylipäätänsä. Eli jos SSLT huomenna häviää 3-0, niin kuin ehkä ajattelen, ja jos Shopify vai Platinum Heroes menee niin kuin S-matsiin, niin tässähän joutuu sitten jo laskemaan karttaerotusta ylipäätänsä sitten siinä tilanteessa, että tippuuko vielä SSLT pois pudotuspeleistä vai ei. Mutta tosiaan SSLT sopiva Rebellion ja Platinum Heroes vielä tässä vaiheessa taistelee viimeisestä pudotuspelipaikasta. Ja Team Liquid ja Abydos taistelee sitten sijoista 3-5. Tietenkin häviämällä tänään niin ei enää ehkä ihan kolmannesta sijasta sen jälkeen yllättäen taistella. Aikamoista. Sitten jännätään, kestääkö Skilloksella ja Nightmarella sen vartti päästä peli ääreen. Se voi olla. Tai sitten ehkä ei. Siinä on Skillous. Hänelle on arpa suonut 68 pistettä. Edelleen sitten järkeen 66 pistettä on liian vähän. TRK ei ole superesiintymisiä ollut. Nightmarellakin 63 pistettä on. Näillä voi sädällä. Sama kuin ampus haulikolla seinää ja rupeisi tulkihtee sitten niistä, että no, mitä tää tarkoittaa niinku jossain uskonnossa nämä merkit, mitä tästä jää. Mä en tiedä, mitä ihmettä mä lähdin selittämään. Yritin saada siitä tarinan vielä aikaa. Mut joo, kyllä pitää jännällä tavalla merkkejä tulkita, että päästään näihin pistemääriin. Mut joo, tosiaan. Tässä pelataan joka tapauksessa molemmat matsit, mutta Skillous, jos voittaa ensimmäisen tai toisen pelin, niin sillä Team Liquid vetää itsellesi 3 pistettä ja oletettavasti pääsee sitten 4. sijalle, ellei SSLT yllätä jotenkin huomenna. Ja voita Dragon Kaisi Gamingia, mutta en jaksa uskoa. Vaan 68. Pitäisikö Skilloksella olla enemmän? Mun mielestä toi 68 on aika jees. Ehkä muutamia pisteitä lisää, mutta ei nyt ainakaan hirveästi yli 70. Nightmarelle ehkä olisi mieluummin antanut 68 ja Skilloukselle 58, No ei. Mitä siellä Serralilla on? Oliko se 97 tai jotain? Se oli aika jees. Huomennahan sitä nähdään paljon sitten Serralilla tässä vaiheessa. Niin joo, tässä 50 on pienin pistemäärä, mitä niin kuin on nähnyt. Ja 97, kun se on ollut se isoin. 95, 96. Ja sitten kun sinne pistemäärää huomioidaan niin kuin earnings, eli tienatut rahat. Mut siis siihenkin peilaten, DRK on kyllä voittanut ihan jumalattomasti niin kuin rahaa sen koko uransa aikana. Niin sitten kaverille annetaan 66 pistettä overall. En oo katkera tai mitään, mä vaan ihmettelen. Enpä. Niinku pienemmistäkin asioista on eduskunnan portaille menty kapinoimaan. Kyltit ois kyllä varmaan sellaisia DRK:lle annettavaa enemmän pisteitä VTL:ssä, että vois mennä vähän kapinat ohi.
Niin vanhoja voittajia rahoja ei lasketa. Totta. Jos turnauksista on aikaa yli viikko, niin sehän on liikaa. Ei DRGllä kyllä oikeesti alkaa olla aika pitkä aika. Viime turnaus voitosta. Mehän ruvetaan tätä näköjään ihmettelemään tätä näkymää aika paljonkin. Katsotaanpa, milloin viimeksi DRG on voittanut turnaus. Pam, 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 pam. Arvauksia ehtii vielä muutama sekunnin heitellä. Missäs olisi ollut viimeisin suurvoitto? 2020, niin jo silloin oli semifinaaleissa DRG. Miksi mä muuten näytän tätä? Me näytetään. Jum, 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 jum. 2000. Tää on hyvä, kun aina tulee jotain ihan random nimi. Lure-niminen korealainen protossi ollut varmaan ihan kova 2013. Onpa DRG viime vuotosta tosiaan aikaa. Tossa on kakkossia, mistä on DRG saanut $18,000. Reinille hävis Auction Alkil onkein Star Leagueassa. Okei. Okay. Täytyy kyllä sanoa, että mä olisin veikannut, että DRG viimeinen mestaruus on joku 2015. Siellä! 2012. Maaliskuun 3. päivä. Geniuksen voittanut. Eli suomalaisittain Littianin voittanut GSL-finaalissa. Ja siinä oli DRG viimeinen voitto. Oi oi, siellähän on peli ehtinyt mennä jo 10 minuuttia. Eiköhän mennä katselemaan. No ei nyt ihan 10 minuuttia, mutta sinne päin. Tässä. Kolmas pari. Päivän ensimmäinen sota. Team Liquid vastaan Abydos. Ilminkin johtaa 3-1. Ja Liquidin edustaja. Tässä on tietenkin Skillow sinisessä oikealla alhaalla. Ja puolestaan vasemmalla ylhäällä sitten punaisessa värissä Nightmare! Ei me heitä kahtomaan uusia pelejä, kun meidän pitää niinku starrepappa-meiningillä muistella vanhoja hyviä aikoja. Ja silloin 2012, kun DRG oli kova ja voitti GSL, niin silloin se oli se peli, oli se sellaista. Marineittenkin haarniska oli tehty teräksestä. Skillous pelasti tuon prope. Aika söpö. Nightmare selvästi menossa kohti Nexusta. Dragon Scales kun karttana, ramppi löytyy tuolta Naturali edestä, niin silloin jopa PvP:ssä voi suunnitella tukikohan ottamista. Ja Skillous aloittaa stalkereilla ja saattaa mahdollistaa sen, että Skillous lähtee ihan kunnolla kötisemään pelin alussa, mutta epäilee. Nightmareita lähtee toden totta Nexus tulemaan ja kyllä Skillouskin oman Nexuksen laittaa nytten kahden stalkerin jälkeen tulille. Nightmarella muuten on hieno scoutti tulossa tuolta vasemmalta. Se yritti oottaa, että noi... Aa, ei ollutkaan prope, vaan se oli adepti. Mutta siis tosi tärkeä tieto Nightmarelle, että näkee nyt, että joo, sulla on Nexus. Tietenkin tää adepti nyt kuolee. Vietiin seidi alun perin ylipäätänsä loppuun asti. Vähän laiskaa pelaamista oli ehkä siinä mielessä Nightmareilta. Mut pääasia, että tietää. Ja Skillouskin tuli propeella tänne toiselle puolelle varmistamaan, että otithan sä sen Nexuksen, etkä vain syöttänyt pajun köyttä. Ja ei oo tulossa. Mag meni Nightmare. Aika lähelle kuitenkin. Voisi olla, että pitäisi mennä johonkin englannin kielen lausumiskouluun ehkä. Muistella uudestaan, miten juomat sanotaan suomeksi. Voidrailla tulee itse asiassa muuten Nightmare tänne toiselle puolelle. On melko aggressiivista, varsinkin 4 stalkeria vastaan. Ihan höpö juttuja. 4 HP:tä jäi Voidrailla. Oh, on aika, kun kannattaa olla aggressiivinen. Ja on aika, kun ei kannata olla aggressiivinen. Saako Skillous? No ei varmaan ehissä, ei millään. Eihän se saa kiinni tuota Voidreita, ei se ainakaan pitäisi pystyä saamaan. 3 stalkeria oottamassa.
Mä tiedän miksi mulla tulee Keniuksesta aina assosiaatio Littianista. On aina tullut, siis varmaan siitä asti kun on tuntenut Littiani, niin aina Kenius nimestä tulee vaan Littian mieleen. Mä tiedän mistä se johtuu. En tiedä. Littiani on vaan niin Kenius. Linkillä tietenkin uskalletaan ollakin vähän aggressiivinen, niin, mutta sen kummallisempaa tosta ei saatu aikaan. Ei Skilloksen päädyssä, ei Nightmarein päädyssä. Aika tasainen meininkihän tässä on. Skilloksella taitaa olla pikkusen enemmän stalkereita. Mikäs juttu se? Tämä on Nightmare. Void Ray koittaa tulla sinne harassimaan ja toteaa vaan, että Chillpatteri on vähän liikaa. Skillous vaan painaa päälle. Nyt ei kyllä liikaa lähteä miettimään. Mennään vaan. Ja sitten katsotaan, kummalla stalkerit riittää. Sitten tulee kaksi stalkeria lisää tässä vaiheessa Nightmarelle. Kyllähän tämän Nightmare saa puolustettua. Nyt olisi kyllä jännä nähdä, menikö nämä stalkerin vaihdot ihan päikseen. Vai hän menettikö jompikumpi enemmän stalkereita tuossa? Neljä kuoli... Niin, jommalta kummalta kuoli. Tuohan näyttää niinku päinvastoin. Ihan kuin Skillous olisi menettänyt siis kaksi stalkeria enemmän. Joo. Kolmannet neksukset otetaan puolin ja toisin. Se aloitti parka. Sinne se tapetaan. Noi. Sinne meni. Hallusinessu Phoenixi. Sinne meni. Mä jotenkin fiilasin ihan liikaa ton Sealotin puolesta. Olone oli lenkillä ja halus vaan saada vähän kardioharjoitusten päivää ja ei päässyt edes karkuun, kun siltä vaan stalkerit vaan tulee takaa. Niin surullista. Mä en tiedä mitä Skillous tekee tällä komppanialla. Ollaanko siellä menossa päätukikohtaan? Ilmeisesti. Linkataan ineen. Skillous koittaa harassia kahdesta eri paikasta yhtä aikaa. Aika hauskaa. Mä luulin, että tää on vaan maksipaksi juttu, mutta on muutkin siihen näköjään pystyy. Ja näin, Nightmaren koko armeija tulee puolustamaan omaa kolmatta. No eipä tuukkaa, vaan täällä on just täydellinen määrä stalkereita puolustamassa päätukikohtaa. Hienoa peliä kyllä pelaa Nightmare tähän ensimmäiseen. Suplissakin ollaan jo, armeija suplissa varsinkin, aika paljonkin edellä Nightmaren puolella. Killoksella tosi valmistuu Charge ja tapahtuu tämä todin mainitsema, aina mainitsema Gateway Explosion. Ja ainakin miljoona gatewayta valmistumassa Skilloksella tässä vaiheessa. 5 stalkeria kerralla Skillokselle. On siellä enemmänkin gatewayta kyllä mitä käyttää. Raat vaan ei riitä. Warppiprismiä. Nightmare lisäilee gatewayta. Kumpikaan ei uskalla tässä vaiheessa, eikä varmaan edes halua tehdä lisää propeja. Kun on saatu hyvää saturaatio kolmelle tukikohalle, niin se on sellainen, että pelimerkit on jaettu. Ja nyt sitten vaan massataan armeijaa. Viian tekkiä vähän eteenpäin. Ja jos peli ei etene mihinkään, niin sitten otetaan neljännet neksukset ja sitten ruvetaan propettamaan, kun se on valmis. Templar Archivesia Nightmarelle. Skillous lähtee liikkeelle. Void Ray jää sinne vähän niin passiin metästämään Warprismeja. Se on se ainoa tehtävä varmaan tässä vaiheessa. No toki suorassa taistelussa sen kuolee vaan ihan vahingossakin Void Ray. Yksittäinen blinkkistalkkereita vastaan. Vähän yllättävä. Molemmat yllätty tästä kohtaamisesta. 8 gatewayta Skilloksella, no niin. Ja sitten mennään, blinkataan vaan päälle. Yhdellä kosketuksella tapettiin kahdesti peräkkäin Immortali. Ei auttanut patteri mitään tossa tilanteessa. Loistava aloitus toisin sanoen Skillokselle. Aivan loistava haku ja sitten katsotaan, onko tässä tarpeeksi kuitenkaan. Void Ray tulee tappaa Warprismin. Aivan massiivinen haku Void Rayltä. Ja se kuolee sen jälkeen, mutta toi, että kun Skillous menetti tuon Warprismin, niin nyt lisäjoukkojen kärrääminen hyökkäykseen niin kestää kauan aikaa, niin kuin näkyy. No nyt ne on tulossa. Samaan aikaan pitää Nightmaren puolelta olla huolissaan, että eihän tässä nyt vaan liikaa intouduta. Warprismi saa kuitenkin warpattua sinne sen verran stalkerit. No, sinne meni se Warprismi sitten puolestaan Nightmareiltä. Ja on taas tasainen stalkerin vääntö tähän vaiheeseen.
Mutta armeijan suplihan on tasaantunut tässä kummasti. Skillous rupeaa taustalla viimeinkin ottamaan 4. On ollut pitkä aika, kun kumpikaan pelaajista ei ole lähtenyt laajentamaan Imperiumia. Sieltä otetaan pylloni pois. Riikolli käytetään. Se on kyllä... Riikolli on vähän kyllä semmonen... Itsestä ei niinku... Strategiapelin nauttijana mä oon aina vihannut ajatusta, että sä voit niinku teleporttaa sun yksiköt jonnekin. Sama juttu Battlecruiserillakin, niin... Ei! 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 Nairoksen mä hyväksyn tavallaan sitä kautta, että se on niinku erillinen rakennus ja sehän nyt on ihan vaan loogista kaikki fysiikan lait huomioi, että se röörimato voi vaan olla yksinkertaisesti niin iso, että se ylettyy kuuhun asti suurin piirtein maa alta. Make sense, make sense. Ja sieltä laitellaan aika paljonkin sieltä itse asiassa. Nyt on sitten jännä nähdä, balansoiko Nightmare oikein puolustuksen. Warpgatillähän sinne saatiin varpattua ja Riko oli vielä päälle. Aika tasan on siellä enemmän kuin tarpeeksi Nightmarella. Onko Nightmarella liikaa joukkoja puolustamassa? Se on sitten toinen asia. Joo, sieltä ollaan menossa. Nightmarella ongelma lähinnä saa Skilloksen armeijaa kiinni, vaikka suorassa taistelussa vahvempi olisikin. Skillous kyllä tykkää noista stalkerista. Kerrassaan. Oo, se tahataan varpismi suoraan pois. Sieltä otetaan sen jälkeen Immortali pois. Ehkä tossa oli ihan hyvä demonstraatio, että miksi niitä Immortaleja ei oikein uskalleta taistelu alussa ainakaan niin kuin suoraan laittaa varprismi. Kun se varprismikin on aika iso prion kohe, niin sitten jos ne Immortalit on siellä sylissä, niin nekin tippuu nopeaan. Tässä muuten itse asiassa Nightmare ottaa aika vakuuttavan taisteluun voiton. Ja ottaa koko kartan voiton siinä vaiheessa. Vähän näyttäisi siltä. Mut Skillous sanoo, että minulla on blinkkistalkkereita. 4 kappaletta täällä keskellä karttaa. Nyt on 7 stalkeria, 5 sealottia. Vähän pahalta näyttää Skilloukselle kyllä tässä vaiheessa. Nightmare! On kyllä kova luu tässä matchupissa eri toten. Nightmarehan itse asiassa oli hilkulla, että olisi tiputtanut Hiro GSL:stä, mutta ei sitä ihan tehnyt kuitenkaan. Abydos kaventaa tällä 3-2. Ja jos Nightmare voittaa seuraavan, niin se on S-matsia sitten. Se on toi PvP ja stalkereita vastaan taisteleminen, niin se on kyllä pelottavaa niinku niillä immortaleilla. Varmaan niinku täydellisessä maailmassa Firefly-haksi on ihan täysin oikeassa siinä, että Warprismilla pitää sitten pelastaa ne immortalit silloin tyyliin, kun ne stalkerit ja laserit on ilmassa, sun muuta. Mutta auta armias, jos sä teet silmänräpäyksessä virheen ja ne stalkerit ampuukin sitä Warprismia ja ne laserit on menossa sinne ja sä silloin otat ne immortalit syliin ja ne kuolee vaikka molemmat siihen Warprismiin, niin se... Ja sitäkin on nähty paljon. Ja tässä voi olla, että pelaajat ei välttämättä ehdi reagoida ihan yksinkertaisesti sen takia, että kun toinen on Koreasta pelaamassa ja toinen Euroopasta, niin tietenkin pelaavat NA-serverillä. Niin varmaan ehkä enemmän nähtäisi semmoista hienostuneempaa niin kuin Warprismi-mikroa sitten, jos pelattaisi samalla serverillä ylipäätänsä. No siinä on harmi, että Starry 2, kun on... melkein Rooma-ajan aikaiset serverit, niin sitä viivettä on jonkun verran, vaikka pelaisikin tavallaan samalla serverillä. Sillä tää voi... Kun Starre pääsis pelaamaan täysin niinku lakivapaassa ympäristössä, offlineissa tilassa siis. Tai edes moderneilla servereillä, niin voisi olla vähän eri tuntusta. Mutta ei oo tulossa. Ei ole tulossa. Tosin nythän siellä vähän huhu kiertää, että yksi kaveri, mä en edes tunnistanut kuka se tyyppi on, ilmeisesti joku, joka tietää juttuja Blizzardilta enemmän, niin oli vaan vihjannut jossain missä eli Twitchissä tai muussa, että Starre 3 voisi olla tulossa.
Ja sehän riittää niinku silloin kun sä haluat uskoa johonkin epätoivoisesti. Niin sehän riittää. Sitten on sillä, oi oi oi, StarCraft 3 confirmed. Nightmare on kyllä ylhäällä. Pakkovoito eessä. Niin, ja tietenkin pasemalla alhaalla sitten sinisessä värissä Team Liquidin kolmas pelaaja. Skillous. Onhan noita huhuja ollut, mutta Microsofti, joka ilmeisesti se Activision Blizzardin ostamiskauppa nyt kähti vähän eteenpäin, niin Microsofti on. Eten onko se vaan PR-lupailua vai mitään, mutta että ovat hyvin kiinnostuneita, jos saavat ostettua Blizzardin tekemään jotain hassua StarCraftinkin puolella. Mut sehän on, jos Microsoft tosiaan saa ostettua Blizzardin pelit, niin Heroes of the Stormin pelaajat, ja ymmärrettävästi tietenkin toivoo, että siitähän voisi tulla vielä semmonen pelastus Heroes of the Stormille. On muuten edelleen aivan loistava peli. Itse asiassa Heroes of the Storm on itselle se peli, että jos on niinku joku puolisen tuntia aikaa ja haluaa sillata jotain peliä, niin lähinnä Heroes of the Stormin mä silloin vaan lätkäsen käyntiin ja käyn pelaamassa yhden kaksi peliä ja se on siinä. Mut että paljon niinku Microsofti saa myös sitten niinku Blizzardin jäljiltä semmoista niinku, miten se sanoo, päivitysvelkaa tavallaan ja katkeruuttakin. Starren Blizzardi jätti vaan aika suorilta ja kusi Warcraft 3 ihan täysin ja ei lupauksia ole täytetty ja Heroes of the Stormin ne vasta teurastikin ihan suruutta ja kuoppas sen siljäntien ihan niinku melkein taivaista suoraan nollatilanteeseen ja semmosen sitten kulttuurin ja semmoset jäljet sitten Microsofti peri itelleen. Jännä nähdä, mitä tuleman pitää. Oishan se upiaa, että ei pelkästään, että tulisi joku Starre 3 ja se olisi menestys, vaan että jos Stormgatekin on menestys, mitä enemmän menestyviä RTS-pelejä, niin sehän se olisi. Eihän mikään sano, että RTS ei voisi olla suuri jälleen. Vaikka ei ole vuosikausi ollutkaan ehkä in pelaavan maailman mittakaavassa. Tupla sentryä Skilloksille itse asiassa tässä alkuvaiheessa ja tullaan näkemään kaikki, mitä vastustella tietenkin on. Skillos laittaa Nexuksen tulille. Nightmarepä ei ole vielä omaansa laittanut. Robo ollaan tekemässä. Kolmatta geittiä laittamassa tulille. Aivan kuin tässä otettaisiin semmosia askeleita, että Nightmare tulee tekemään kolmen geitin robotiksi hyökkäyksen yhdeltä tukikohalta. Ja Skillous on se, joka puolustaa. Tästä taidetaan laittaa itse asiassa jo neljäs gateway tulemaan hyökkäyspäähän. Kyllä vain. Niin, Warfly Hacks, joo, ja siis varsinkin se Poppy Kotikki, niin haluaa nimenomaan ihan jumalattomasti rahaa siitä diilistä. Oliko se joku 400 miljoonaa, ihan älytön määrä rahaa kaverille, joka on jo valmiiksi miljardööri. Niin kyllä, tämmönenhän se on vähän semmonen rahastamisjuttu. En tiedä muutoin Microsoftin kaupoista, mutta Microsoft ihan ok hommaa, ja Microsoft ihan edelleen sitä Age of Empires 4 päivittelee muutoinkin. Niin. Eikö se ollut Microsoftin peli? Olihan se Microsoft, eikä Amazoni. Ei vitsi. Olikaa se Microsoft. Niin. Ihan hyvin ne sitä päivittelee ja se on siinä mielessä ihan lupaava. Warprismi ei ollut hyökkäyksessä mukana ja siellä yksi stalkeri menetettiin sen takia. Superpatteria ei ole vielä Skillous käyttänyt tässä vaiheessa. Ja Nightmare massailee lähinnä stalkerit. Siellä on blinkki tulossa Skilloukselle jo. Kolme batteria myös puolustamassa. Nyt alkaa olla kriittinen määrä stalkereita Nightmare-armeijassa ja sen näkee kyllä heti, vaikka on miten superbatteria ei ole kyllä vieläkään olemassa. Missä superbatteri viipyy? Sieltä se tulee ja sen jälkeen Nightmare joutuu vähän perääntymään. Skilloksella ihan hirveästi on armeija. Superbatteri on käytetty. Siinä varmaan laitetaan kolme stalkeria lisää. Nightmarein puoli. Niin varpattiin tuohon ylös.
Ja nyt sitten jatkuu. Nightmare ehdottomasti tarvitsee lisää vahinkoja. Itse asiassa Nightmaren pitää voittaa peli käytännössä tähän. Ja nyt ei ollut tarpeeksi stalkereita yhteen osumaan, mutta kahdella osumalla tapetaan stalkeri skilloukselta skilloukselle. Ehkä noi patterit ja sijainti nyt vähän skilloista vastaan osuu tossa, kun vähän oma armeija derppailee. Ja sentryt ei pääse ylipäätänsä hirveästi tekemään hommia. Tää näyttää aika huolestuttavalta skilloukselle. Ja Nightmare on viemässä meidät luultavasti kohti S-matsia. Alkaa kyllä näyttämään just siltä. Ei oo skilloksen päivä tänään. Nightmare on aivan loistava varsinkin PvP:ssä ja tuntuu olevan muissakin matchupeissa, mutta varsinkin PvP:ssä tuntuu, että Nightmare aina tavallaan niin kuin yllättää, että mitä nimiä kaveri tiputtaa turnauksesta toiseen. Skillos nyt tässä pelaa tietenkin ihan loppuun asti, mutta niin, no tietää, että Nightmarella ei ole blinkkiä, niin toi sentry vielä saa pelattua vähän lisää aikaa. Mutta ei tässä hirveästi tulevaisuutta ehkä. Okei, sieltä tulee toinen sentry. Ja taas päästään laittamaan Borsefieldi. Ei päästäkään. Noni, superpatteri on ladattu. Ja tää on kirjaimellisesti skilloksen viimeinen teoreettinen mahdollisuus edes voittaa tätä peliä. Mutta ei tuu riittämään. Nightmare 2-0 skilloksen. Ja sillä tullaan näkemään S-matsi. Ihan niinku eilenkin itse asiassa nähtiin S-matsi siinä ensimmäisessä parissa. Mitähän me tultais näkemään sitten S-matsin pelaajina? Mä ajattelisin, että Levi tulee varmaan Team Liquidista ja Abydoksesta. Nightmare tai DRG. Noniin, skillous. Täppäppä nyt pihalle. Pois! Hus! 5 työntekijää. 4. 5 työntekijää. Noni. Kohti S-matsia. Ensimmäinen pari, Klemi DRG vetää päikseen 1-1. Toinen pari, Elaseri vetää niin Jinio ihan pystyy lukemiin 2-0. Ja sitten tää kolmas pari, Nightmare. No se ensimmäinen peli oli mun mielestä aika tasainen. Mut sitten tuo toinen peli oli tommonen klassinen. Toinen pelaaja tekee yhden pesin oli niin ja sen menee läpi. Niin ainahan se näyttää yksipuoliselta sen jälkeen. Mut niin, tää menee tosiaan S-matsiin nytten. Tarkoittaa, että kumpikaan tiimi ei tuu saamaan 3 pistettä. Mut niin, joka tapauksessahan tilanne oli se, että Dragon Kaisen Gamingille riitti jo aiemminkin vaan voitto tosta SLT:stä huomenna, niin sillä Dragon Kaisen Gamingi tulee olemaan 3. Sinällään pieni yllätys, että Dragon Kaisen Gamingi loppusillaan olettavasti tulee olemaan 3, kun Dragon Kaisen Gamingin alkukausi oli ihan huono. Aivan mahdottoman huono, niin hyvin sitten siitä alkoi pikkuhiljaa. Ihan super rosterihan niillä siis oikeesti on, että se yllätti, että se alkukausi oli niin huono, niin rupesi sieltä niitä voittoja tulemaan Dragon Kaisen Gamingille sitten. Sitten täällä ruvetaan arpomaan, että ketkä pelaajat sieltä on tulossa. Tossa kestää aina tosi pitkä aika, niin me ei edes jäädä ihmettelemään sitä sen enempää. Katsotaas mitä tää nyt tarkoittaa pistehommissa. Itse asiassa niin, jos Abydos nyt voittaa tämä S-matsin, niin eihän Dragon Kaisen Gamingin tarvii huomenna edes voittaa edes omaa matsia tai saada pisteen pistettä, niin silti Dragon Kaisen Gamingin voisi olla 3. Yes. Statseja jos kahtelee tosiaan, miten niinku Team Liquidin ja Abydoksen runkosarja on mennyt. Klem, 18-3 kartta voitot. Klemi on ollut aivan monsterikunnossa ja ollut Team Liquidille just sitä, mitä Team Liquid on tarvinnut. Ja kuka sitten on seuraavaksi palaa? No sitten kestääkin vähän aikaa. Missä on Abydoksen? No siellä on Kreator, elämä nyt joku jäänyt välistä. Ei jäänyt. 10-4 Kreatorin kartta score.
Mutta ihan kovin monessa matsissa kyllä Kreatori ei ole ollut pelaamassa. Nightmare päässyt esimerkiksi huomattavasti enemmän areenalle. 9-7 kartat Nightmarella. Kurella 8-5. Kure pelannut vaan vielä vähemmän mitä tiimikaverit tyyliin. Oliko tässä Elaseri jossain? Juu, siellä on Elaseri. 8-8 statsit. Skillo 7-9 statsit. Manaa 5-1 statsit. Mana on kyllä vetänyt hyvin niissä peleissä, kun mana on päässyt vaan pelaamaan. Aika harvakselta on päässyt, kun 6 karttaa kaiken kaikkiaan vaan kaveri pelannut. Missä se on Kelasurit ja kumppani? Eivätkö no siellä on Kelasur. 0-2. Kelasurikin on päässyt vaan kerran pelaamaan. Kiehtovaa. Kiehtovaa. Muutoin siellä on SOS 3-1. DRGkin vaan 3-3 statsit. Ei ole päässyt kovin usein pelaamaan toisin sanoen. Mondokin on päässyt useammin pelaamaan, mutta niin näkee, että ei kauhean tosissaan ehkä oo ottanut Abydos runkosarjaa. Kun jos olisi ottanut, niin totta kai siellä olisi Kure ollut pelaamassa tyyliin joka pelissä ja Abydos voisi olla paljon korkeammalla sitä myötä. Nyt ei kuitenkaan ole keissi. Serali on menossa matkalle kohti runkosarjan parhaan pelaajan palkintoa. Vielä on yksi peli päivä tietenkin pelattavana. Siitäkin tuli semmonen $1,100 ekstraa. Ei hassumpaa. Siellä ei muuten kauan kestänyt. Klem vastaan Kure! Mä aina unohan, että täältähän pystyy tuomaan peli niinku peli ulkopuoleltakin pelaajan tai niinku semmosen, joka ei ole sodassa pelannut. Joo, Klem vastaan Kure tulee tosiaan pelaamaan S-matsia. Se on yllätys, positiivinen yllätys. Kovatasoinen TVT tulossa tietenkin. Mä melkein sanoisin, että Kure on ennakkosuosikki. Klemi on kyllä pelannut aika hyvin viime aikoina. Kurekin on pelannut ihan mielettömän hyvin viime aikoina, mutta ihan niinku viimeisistä matseista, mitä tai niinku näitä online-turnauksia pienempiä, mitä on ollut. Mun mielestä niissä Kurella ei ole mennyt niin lujaa. Niin en enää niin ylihypeetä Kure, mitä ylihypeetin ehkä vielä tuossa viikko sitten, että vitsi, jätkä on kova. Oasin Kure ihan säädyttömän kova tietenkin, mutta vähän sen muistuttanut taas, että ihan kuolematon ei Kurekaan oo. Tänään tosiaan sitten, nyt pelataan ensin S-matsi, Klemi vastaan Kure, mutta sitten pelataan toinen matsi tälle päivälle vielä. Ja sopiva Ripelli on tulee pelaamaan siinä Platinum Heroesia vastaan, ja se on sitten iso peli. Voittaja käytännössä pudotuspeleihin, melkein ainakin. Ja häviäjällä ei ole mitään mahdollisuuksia. Björn Goblin on siellä ensimmäisenä, Scarlet DNA:ssa toisena, ja Lampo Sadyn kolmannessa parissa. Sopify on siinä kyllä ehdottomasti ennakkosuosikki. Muutenkin olisi, mutta nuo paritkin meni aika hyvin Sopifyn kannalta. Katsotaan, miten se sitten menee. Katsotaanpa sitten. On muuten pistemäärät kavereilla ihan samat. 83. Ja molemmat on varakapteeneja. Sen takia tuo A-merkki, no ei vitsi. Ei ole jääkiekko kuitenkaan. Vaan. Ihan A-luokkaa. Kure ja Klem molemmat tulee pelaamaan myös ensi viikonloppuna sitten siinä Champions Cup kakkosessa. Paikat on varmat. Ei tarvitse osallistua siihen globaalikarsintaan tuossa loppuvaiheessa. Tai huomenna, mikä pelataan huomenna. Jännä nähdä, ketä sinne tulee lisää tuonne Champions Cupiin. Kun se Champions Cup 2 oikeasti, että siellä tuntuu, että siellä on kaikki parhaat jo nytten. Totta kai Byyni sieltä vielä puuttuu. Kreatori olisi kovaa saada sinne. Ja varmaan se Solari tietenkin myös. Niin sen jälkeen kyllä oikeasti olisi jo tilanne, että niinku sieltä ei puutu ketään kovimmista pelaajista.
Ja enemmän vähemmän varmaan samat pelaajat itse asiassa tulee pelaamaan sitten siellä Gamers Vitar Borders turnauksessa, mikä sitten on se massiivinen 400,000 $ turnaus. Elokuun toinen viikonloppu. Eiku ensimmäinen viikonloppu. Ensimmäinen viikonloppu. Jep. Vieläkään ei ole täyttä varmuutta, että saadaanko me sinne Suomi-selostus, mutta on tulossa. Semmoisella 75% todennäköisyydellä ainakin. Saisivat VTL:nkin laittaa taustalle just jotain metallia sen sijaan, että sieltä kuuluu se sama sävel repeatillä uudestaan. Oli kyllä jotenkin yllätys, että Hiromarin on tosiaan EPT-pisteissä tällä hetkellä vasta 9. Euroopassa. Herra paratkoon, riittäisköhän se sijoitus ees Katowicelle, jos sille linjalle lähdetään? Ei ainakaan niinku lohkovaiheeseen suoraan. Varmaan sitä sinne karsintoihin, tai siihen, mikä se nyt onkaan, se play-ins-vaihe. Se olisi kyllä jännä. Jos Hiromarin ei pääsisi edes 8 parhaan joukkoon. Ei ole mennyt Hiromarilla kauhean lujaa. Musta jotenkin tuntuu, että sekä Hiromarin että Special, niin vähän semmonen, ehkä semmoista niinku tietynlaista inspiraatiota ei oikein oo. Ja sit se on vähän semmoista niinku virkamies Starcraftia, mitä siellä pelataan. Ei se nyt erityisen huono se pelaaminen oo, mut semmonen niinku tietty nälkä ehkä vähän kadoksissa ollut. Ja Starcraft on kyllä hankala peli, jos sä et ihan sun 100% pelaa. Olit kuka vain. Vastukset on aina kovia. Kylmästä se kestää. Fiilis kun on käynyt jo kolmesti salilla tällä viikolla. Kesälomaa, niin mitäpäs muutenkaan sitä tekisi. Niin, mukava tunne kyllä. Kelpaa istua tässä tuolilla. Miettiä kohta, miksi selkä on kipeä. Joo, kiva nähdä vielä Klemiltä yksi sota. Kiva nähdä Kurekin tälle päivälle. Mä vaan aina välillä kyrpii nää odotukset. Ja sitten kun ei tiedä koskaan, että niin kuin milloin se matsi alkaa. Ois eri asia, jos siinä edes lukis, että joo, tässä menee vartti. No varmaan näistä oikeesti menee itsessä vartti tyyli aina näissä S-peleissä. Niin se olisi vähän eri asiaa. Hetkonen. Onko Masters Collisionista on mistä julkaistu juttuja?
On. No niin. Pitää ihmetellä sitä myöhemmin. Nyt myöhemmin päästiin peliin. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Ja näin. Papyroksen S-pelaaja. Ure. Punaisessa oikealla alhaalla ja sitten Tinnikuuri S-pelaaja vasemmalla ylhäällä. Sinisessä tietenkin Glenn. Klemän aloitti päivän sillä, että hävisi DRG:lle, mutta sitten aika tylysti kyllä toisessa pelissä aloitti kolmen Rax Reaperillä ja jalka oli kaasulla koko ajan sen jälkeen. DRG oli puolustaja, Klemi oli hyökkäjä ja hyökkäjä voitti. Ja nyt sitten Klemillä on mahdollisuus vielä tästä ehkä Team Liquidille nappasta toinen piste. Ei ole tarvinnut kyllä hirveästi miettiä Warrainer Terraneita, että kuka on ollut ykkönen tällä kaudella toistaiseksi. Hero Marinilla on ollut vähän hiljaisempaa. No Spiritti on vetänyt aika pirteesti itse asiassa. Mut Klemi on ollut kyllä se kukkotunkiolla ehdottomasti. Homestory Kapela lähinnä harmitti, kun Klemi hävisi 3-0 pystyy Solarille runkosarja. Eikö siis pudotuspeliä ekalla kierroksella ja Se oli masentavaa jotenkin. Oletti, että, tai ajatteli, että nythän Klemi pääsee offline-turnaus vielä, niin nyt Klemi pääsee sitten niin kuin näyttämään kykyjänsä tässä TVZ-matchupissa. Ja 3-0 turpaa ja se oli siinä. Klemi tosiaan reaktorin teki ensin ja nyt sitten pumppaa kahta Reaperia kerralla. Kure näki sen reaktorin, joten Kure pystyy sitten arvailemaan paljon, kun Klemillä on riippereitä ja missä vaiheessa. Kure laittaakin itse asiassa bunkkerin tulemaan omalle puolelle, koska Kure aloitti itse yhden kaasun aloituksella. Niin joutuu olemaan ehdottomasti vähän enemmän huolissa, että mitähän se kaveri sieltä tekee. Kohta on Command Center, itse asiassa Kurella on jo valmiina. Ja Klemi ei ole päässyt vielä omaa aloittamaan ollenkaan. Klemi tekee vielä ainakin riipperit 5 ja 6. Eli oletettavasti tekee varmaan vielä kolmannenkin Hellionin tähän. Kyllä vain. Ei, kun Reaperit 3 ja 4 on vasta tulos. Aivan. Mut jos tehdään, no, katsotaan. Miten paljon painetta Klemi tässä laittelee. Command Centeri pistetään tietenkin tulille. Starportti sen jälkeen. Nyt ne Reaperit 3 ja 4 valmistuu. Ja laitetaan tulemaan vielä yksi satsi Reapereitä sen jälkeen. Kure on ihan puolustusmoodissa tässä vaiheessa. Tietää toki, että mulla on nyt se ekonomisempi aloitus, mutta kaasua tulee vähän hitaammin alussa. Ja sitä myöten on pakko olla vähän bunkkerin takana piilossa. Temi ei uskaltaudu toisaalta tulemaan läpi tenolla Reaperilla. Jaha, siinä on Factory blokkaamassa noiden Reapereiden tulemisen tonne päätukikohtaan. Ja ne blokkaa se jopa niin täysin, että eihän sinne Klemi pääse ollenkaan hyppäämään sisälle. Auttaa kovasti Kurea alkupelissä. Mutta auta armias sitten, jos vastustaja tuleekin ja ihan sama mitä yksiköitä tulee. Alamaastoa, tankkeja sun muita. Et sitten kun ne näkee tonne kielekkeen yläpuolelle, niin toi Factory on tietenkin aika herkkä puolustuspiste sitten. Että sinne ei vastustaja saa laittaa pesää pystyyn Factoryn viereen. Jahas, nyt mennään sitten vaan läpi. Kuulla Reaperillä 3 Hellionilla. Kure reagoi heti. 2 SCVtä sinne kuolee. Enempää ei taida kuolla. Sitten laitetaan vielä toi debotti kiinni. Toisaalta tässä myös pelastuu sitten 5 Reaperia, 1 Hellioni. Samaan aikaan 1 Hellioni tulee Kurelta tänne toiselle puolelle. Sieltä löydetään 1 SCV ainakin. Vielä varmaan toinenkin. Johoho, se haetaan sieltä ihan törkeästi. Eipä haetakaan! Klemi siellä blokkaili nuna Marinilla oikeastaan se Hellioni. Vähän niinku Warcraft 3 mikro olisi suurin piirtein ollut. Ja hieno pikku liike siinä. En tiedä, oliko tarkoitus. Varmasti oli tarkoituksella. Me katsotaan Klemiä kuitenkin, herra paratkoon, eikä mitään random diviä. Kurella semmonen 5 työntekijän johto tässä vaiheessa. Aika pitkälti johtuu aloituksesta. Ja niin, no taisi kyllä itse asiassa olla, että Klemi ehkä menetti yhden SCV-tyyliä enemmän kuin Kure. Ja se tietenkin näkyy
Ja sieltä Klemi koittaa tehdä vaan lisää vahinkoa. Yhden SCV saa tapettua yhdellä turretilla. Mut se etuhan tässä tietenkin Klemillä on karttahallinta sen oma aloituksensa takia. Ja se on aika arvokasta sekin tietenkin. Kyllä mä mieluummin tässä tilanteessa olisin Klemin saappaissa tässä pelissä, mitä Kureen saappaissa, kun se on mukavampaa pelata Terra Mirroria sillä lailla, että sulla on niinku hallinta ja sä niinku määräät tavallaan, mitä kartalla tehdään. Ainoa vaat Kurelta muuten tulee kaksi Ravenia tätä vasemmalta puolelta ja Klemin ainoa syklone on toisella puolen karttaa, joten noin Kuren Ravenit pääsee ihan rauhassa päättämään, että minne ne heittää turretit. Niin siellä on energiaa ainakin kolmeen turrettiin. Ja sinne mennään, miten nopeaan Klemi reagoi. Vielä ei reagoi ollenkaan, ensimmäinen turretti saa sinne, nyt Klemi reagoi. Toinen turretti laitetaan sinne keskelle, kolmas turrettikin pistetään tulemaan ja neljä SCVtä kuolee. No ei nyt niin paljon, mitä ehkä ajattelin. Ei ollut kaukana kyllä, että Klemi olisi menettänyt oman Raveni. Kure jättää yhden Ravenin tonne taustalle oottamaan. Kure ei kyllä innostu ajatuksesta, että koittaa muuten Synchronin tulla metästämään tuon Ravenin. Ihan ei onnistu. Tuliko se jälkimmäinen Ravenin pois sieltä? Ei, kun se siirsi vähän paikkaa. Vikingit löytää sen silti. Ja nyt on sitten kiire. Ai, okei! Okay. Siellä laitetaan Syklone unten maille ja nyt on metästys päällä Klemillä. Haluaa tietenkin ton Kuren Ravenin pois. Siellä Klemillä on kolme Raveniä ylipäätänsä. Ja tämä Raveni muuten kuolee. Sinne, miten se lukitus ei onnistunut? Ei millään. Nyt onnistuu. Toi Kuren harassi ei kyllä sitä myöten mennyt ihan täysin putkeen tai ei maksanut itseänsä takaisin. Neljä SCVtä kuitenkin vaan saatiin tapettua, yksi Raveni menetettiin ja käytettiin muidenkin Raveneiden energioita ihan jumalattomasti. Sekin on omalaisensa resurssi, varsinkin tässä alkupelissä. Mut Klemi ei siitä huolimatta näköjään ole aggressiivinen. Johtuu tietenkin siitä, että Kurella on noin marineupit paljon oppiammat mitä Klemillä. Klemillä lähtee plus yksi hyökkäys itseasiassa vasta tulille tässä vaiheessa. Combat Shieldia ei ole laitettu tulille ollenkaan. Tässä kartassa on muuten mahdollisuus ilmeisesti teoriassa jotenkin kärrätä noin kulta tukikohat jollain kikalla pois, mutta mä en kyllä... Ai niin! Et sä niinku periaatteessa voit yhdelläkin työntekijällä noin kullat niinku mainata, mutta se vaatii sen, että sä joka mainamisen jälkeen manuaalisesti rakennat ekstraktorin tai kaasun ylipäätänsä siihen tukikohan viereen ja sitten palaat sen jälkeen mainaamaan. Ei ole käynyt ikinä mielessäkään, eikä tulla varmaan ikinä käytännössä näkemäänkään, mutta se on teoriassa mahdollista. Sieltä haetaan seuraava Raven. Oliko toi Kureen viimeinen Raveni itse asiassa tässä vaiheessa? Saattopa olla, ja olikin. Muutoin Kurella on kyllä ihan potentiaalinen armeija, ja sieltä tulee itse asiassa selän taakse tuplamarinedroppia. Yksi tankki hoitaa naturalin tosi ihan täysin. Loput marinet tuodaan tänne päätukikohtaan ja nyt kuolee Klemiltä kyllä aika paljon työntekijä, mutta toki tässä vaiheessa peliä tai enää niin kriittistä oo. Ja kaikki marinet toisaalta saadaan tapettua. Kureen tankit pääsee aika hyvään positioon, sieltä Klemi menettää ainakin yhden tankin saman tien. Tulee menettämään kaasun myös. Kureko droppaa lisää marineja päätukikohtaan. Näköjään. Rohkeeta aggressiivista pelaamista. Klemi on kyllä kieltämättä pienissä ongelmissa, ehkä niin pienissäkään enää. Marinit pääsee tuhoamaan maataloja, suplidepotteja, Klemi menettää tankkeja alapuolta. Tää rupee kääntymään huonosta tilanteesta vielä huonommaksi tilanteeksi pikkuhiljaa. Sieltä kuulee aivan jumalaton määrä depotteja ylipäätänsä. Hold positionilla, kun siellä vielä Kure on loppuun asti. Mahdollisimman ärsyttävää näillä marineilla ja Klemi on kieltämättä joutunut tuomaan paljon yksiköitä puolustamaan ja samaan aikaan Kureen hyökkäyksessä tankit on hivutettu vähän eteenpäin ja nyt ne osuu jo tohon orbitali. Ja se tippuu se orbitali. No nyt rupee kyllä Kleminkin siinä vähän huokasee siihen malliin, että
nyt on kyllä huono positio. Nyt on kyllä huono tilanne. Ja sieltä tulee GG perään. Kure. Ai. Aika vakuuttava peli Kurelta kyllä kaiken kaikkiaan. Vaikka Ravenit. Kaikki omat Ravenit menetettiin ennen kuin rupesi tapahtumaan se keskipelin taisteluja. Ja Kuree siitä huolimatta vaan riisukremi aseesta. Ja tällä Abydos sitten voittaa Team Liquidin 4-3. Mahotonta. Tässä vaiheessa pistetään muuten tauko päälle. Laitetaan uudet ennusteet tulemaan ja tauon jälkeen sitten tosiaan tullaan näkemään Dada. Sopivaa eri peliä vastaan Platinum Heroes.